Rakkaat TV7 katsojat, olette sydämellisesti tervetulleita tähän suoraan ohjelmaan Miehet murtavassa rukouksessa. Haluan ihan aluksi kiittää teitä kaikkia. Teiltä on tullut niin paljon runsaasti kiitospalautteita siitä tammikuisesta ohjelmasta. Ja monella tavalla uskon näin, että teitä on myöskin tänä iltana aika paljon katsojia. Silloin tammikuussa se ohjelma käsitteli ehkä ensimmäisen kerran niin kuin herätystä Suomessa. Ja se sai alkunsa siitä, kun edellisenä aamuna Herra sanoi minulle ja alkoi puhua tästä herätyksestä Suomessa. Ja ymmärsin näin, että se on sellainen, jossa TV7 täytyy olla vahvasti mukana. Ja niinpä on, tässäkin ohjelmassa tullaan käsittelemään tätä herätystä. Herätystä vähän, miten se on ollut muualla. Ja sitten sitä, minkälaisia piirteitä meidän veljet ovat nähneet Suomessa ja muuallakin. Täällä meillä on ihan sama miesveljekset, 7, Paavo Järvinen, Hannu Puustelli, Arto Poa, Simo Rautio, Mika Jantunen ja Veijo Piipponen. Tervetuloa kaikki. Joo, kiitoksia. Kiitos. Tänä päivänä, niin kuin näette hyvin, että maailmassa on paljon ongelmia. Niitä on Ukrainassa, mutta niitä on Lähi-idässä ja vähän joka paikassa. Me olemme lopun aikana ja on syytä tietysti tarkkailla sitä, mitä Raamattu sanoo niistä ja mitä sitten todellisuudessa myöskin näemme. Mutta tässä ohjelmassa me emme katso pimeyden tekoja enkä niitä rupea analysoimaan, vaan me katsomme, mitä Jeesus on jo tehnyt meidän puolestamme ja mitä tekee, koska hän elää ja vaikuttaa. Ja minulla on ollut tapana myöskin usein lukea tuota profetia. Ja tällä kertaa on Sirpa Roininen lähettänyt minulle, se on helmikuussa, hän on sen saanut ja mä luen sen tässä nyt. Älä pelkää poikani ja tyttäreni, sinä minun seurakuntani, sillä aika on tullut, että pyhät pyhittyvät ja saastaiset saastuvat. Nyt on aika astua minun voiteluuni, turvata minun antamaani ylösnousemus voimaan ja armoon. Te näette paljon vääryyttä ja epäoikeudenmukaisuutta sekä minun sanani vastaisia päätöksiä tässä maassa. Minulle ei mikään ole salassa eikä mikään yksityisen ihmisen väärin kohtelu jää huomaamatta. Pian tulee päivä, jolloin minä ravistelen tätä maata, mutta sinulla, joka minuun turvaat, ei ole mitään hätää. Ole kuuliainen ja tottele minua. Kun sinua varoitan, minä lähetän enkelini varjelemaan sinua siinä paikassa, missä olet. Niin kuin Sodoman aikana minä varjelen omani vaarasta, jonka moni Suomessa tulee kohtaamaan. Älä pelkää, vaan luota minuun, sillä sinulle ei tapahdu mitään pahaa, kun minä olen sinun kanssasi. Tämän onnettomuuden keskellä minä pelastan, varjelen ja kohtaan kaikkia, jotka minua avuksensa huutavat. Te, minun lapseni, nousette uuteen voiteluun, jotta koskaan ette ole nähneet. Suuria ihmeitä tulee tapahtumaan. Se kaikki tapahtuu minun kunniakseni. Kukaan ei uskalla ottaa kunniaa itselleen ja Herran pelko nousee niin, että ateisteja täällä ei löydy yhden yhtäkään. Monet ylistävät Jumalaa, toiset pelkäävät, ihmettelevät ja alkavat uskoa. On myös niitä, jotka kirovat Jumalaa, sillä heidän syntinsä paljastuvat, Herran henki lepää tämän maan yllä ja erottaa jyvät akanoista. Jumala ei kunniaansa kenellekään toiselle jaa. Minä, Herra, toteutan sen, minkä olen puhunut, enkä enää viivyttele, sillä huuto ja valitus syntien ja vääryyden tähden on tullut minun eteeni. Sinä, minun poikani ja tyttäreni, nouse ylistämään minun kunniani, niin minä laskeudun alas taivaasta ja toteutan lupaukseni.
Tämä oli minusta sellainen profetia, joka niin kuin tuo juuri sen ydinsanoman, että miten Jumala huolehti omistansa. Ja se tarkoittaa käytännössä myös sitä, että kun Suomen kansa on luopunut Herrasta, niin kuin olen sanonut uuden vuoden puheessanikin, niin nyt on tehtävä Suomessa parannus. Koska Jumala on pitkä mennä ja odottaa hyvin pitkään, mutta nyt luulen, että nyt ei ole enää kovin paljon aikaa. Ja jos me haluamme varmistaa, että meidän rajamme pysyy turvallisena, niin se pysyy turvallisena, jos tämä kansa kääntää suuntaansa kohti Jumalaa. Ja Jeesus Kristus tulee Herraksi. Me menemme vielä ennen kuin alamme rukoilla, niin menemme hetkeksi ikään kuin ottamaan vastaan Jumalan pyhän hengen läsnäolon. Ja siellä tulee pari minuuttia, tulee sellainen ylistysmusiikki. Ja siinä aikana me kaikki täällä saamme ottaa vastaan tämän pyhän hengen läsnäolon, koska ilman pyhän hengen voimaa ei tapahdu mitään ja ilman Jeesusta emme me mitään voi tehdä. Sen tähden meidän täytyy täyttyä pyhässä hengessä ja me ollaan 2 minuuttia ihan rauhassa ja rukoillaan. Menemme tähän musiikkiin. Me menemme nyt sellaiseen Raamatun paikkaan, joka on toinen aikakirja 7 ja siitä 11 eteenpäin. Ja tämä kokonaisuus on sellainen, jonka sain Herralta tavallaan tähän tilanteeseen, kun me odotamme herätystä. Me haemme ikään kuin sitä linjaa, mitä Jumala edellyttää, että se herätys pääsee syntymään. Ja mä luen tämän ensin. Tämän vähän laajempana tähän kokonaisuuden ja sitten veljet käy juuri tätä keskeisintä ydintä sana sanalta. Heillä on siinä, tässä on yhteensä 7 sellaista sanaa, jotka ovat tässä jakeessa keskeisen ytimenä ja he avaavat sitä, millä tavalla meidän täytyy niitä tehdä, koska siellä lopussa sitten nähdään, mitä tapahtuu, kun me olemme käyttäytyneet sen mukaan, kun tämä jae osoittaa.
Ja tämä on tilanne, jossa Salomon temppeli, sitä oltiin vihkimässä ja Jumala oli siinä mukana. Mä luen siitä ihan nyt muutamia jakeita. Kun Salomo oli saanut valmiiksi Herran temppelin ja kuninkaan linnan ja menestynyt kaikessa, mitä oli ajatellut tehdä Herran temppelissä ja omassa linnassaan, ilmestyi Herra Salomelle yöllä, siis huomatkaa, Herra ilmestyi ja sanoi hänelle, minä olen kuullut sinun rukouksesi ja valinnut tämän paikan uhripaikakseni. Jos minä suljen taivaan, niin ettei tule sadetta, jos minä käsken heinäsirkkaan syödä maan, tai jos minä lähetän ruton kansaani, mutta sitten tulee tämä lause. Mutta minun kansani, siis Jumalan oma kansa, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat, etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Nyt tämä 14 jae, niin sitä sana sanalta sitten nyt veljet tässä avaa ja Paavolla on ensimmäinen, mikä sinulla on. Siinä tuli tämä nöyrtyä Jumalan sanan, Jumalan väkevän sanan alle. Tuli tuossa mieleen, kun ajattelin tätä jaetta ja tätä Raamatun paikkaa, niin Jaakobin kirjeessä on hyvin voimakas sana, sen 4. luku ja siitä tuo 6. jaen loppu sanoo, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ja nyt kun Jumalan tahto on ilmestyä ja siunata meitä, niin sitten tässä käy esille, kun mennään 7. jaessa eteenpäin, että olkaa siis Jumalalle alamaiset, mutta vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Eli tässäkin me saadaan Jumalan sanasta selvä viesti vastustamalla sielun vihollista Jumalan oman sanan kautta. Perkele pakenee. Ja sitten sanotaan, lähestykää Jumalaa. Tämä on meille käsky jokaiselle. Lähestyä Jumalaa, niin hän lähestyy meitä. Ja sitten alkaa tämä Jumalan sanan siunauskohta tulemaan. Puhdistakaa kätenne, te syntiset, ja tehkää sydämenne puhtaiksi, te kaksimieliset. Herra puuttuu voimakkaasti meidän ihmisten elämään siinä mielessä, että meidän täytyy tehdä parannus. Ja sehän parannus tarkoittaa nimenomaan sitä, että me nöyrymme. Ja tuntekaa kurjuutenne ja murehtikaa ja itkekää. Naurunne muuttuu murheeksi ja ilonne suruksi. Nöyrtykää Herran edessä, niin hän teidät korottaa. Tässä on valtavat jakeet, kun näitä miettii oikein, niin kuin minäkin näitä ajattelin sillä tavalla, että jos mä saisin sydämessäni semmoisen ajatuksen siitä, että mitä tämä mun elämä on, hengellinen elämä, että tarviinko mä, mitä mä oikeastaan odotan Jumalalta. Niin mä haluan kerta kaikkiaan Jumalan kasvojen edessä nöyrtyä ja nöyryttää itseni ja tehdä kaikesta siitä asiasta parannus, mistä parannus täytyy tehdä. Koska Jumalan tahto on ilmestyä ja nöyryys merkitsee nimenomaan sitä, että vapaaehtoisesti alistutaan Jumalan tahtoon. Eli se ei ole mitään pakon sanelemaa juttua, vaan vapaaehtoisesti. Että mä haluan, että Jeesus on mun elämässäni numero 1. Ja mä haluan palvella Herraa, mä haluan ruokkia omaa sisintäni Jumalan sanalla. Ja sen tuomat siunaukset on niin väkevät sitten mun elämässä, kun Jumalan henki alkaa vaikuttaa ja vallata koko sisäistä maailmaa. Että suoko Herra, että me saadaan tänään oikein kokea sitä aitoa nörtymistä Herran kasvojen edessä ja käydä näitä asioita läpi ja puhdistautua Jeesuksen nimessä. Ole hyvä, Hannu. Aamen. Aamen. Sitten oli seuraava, oli tässä näin, että joka on otettu minun nimeni ja he rukoilevat. Nyt ajatellaan seurakuntaelämää, jossa itsekin oli saanut, tuli 50 vuotta olla jo seurakuntaelämässä yhteydessä, niin
kuinka tärkeä on rukous elämän seurakunnan. Joo. Ja kuinka loppujen lopuksi vähän sitä arvostetaan loppujen seurakunnissa. Se on kaikkein vähiten kansoitettu kokous, rukouskokous. Mm. Ja kuitenkin rukous on se voima, jolla seurakunta toteuttaa Jumalan tahtoa, Jumalan työtä. Mm. Nyt tämä sanotaan, mä haluan ottaa kaksi Raamatun kohtaa lyhyt tähän, että Paavali kirjoittaa korintolaisille ensimmäinen korintolaiskirje, sen luku 6, jakeet 19-20 näin. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on pyhän hengen temppeli, joka henki teissä on, ja jonka te olette saaneet Jumalalta, ja ette te ole itsenne omat. Sillä te olette kalliisti ostetut, kirkastakaa siis Jumalan ruumiissa. Tässä tulee jo esille se, että me ollaan Jumalan omaisuutta. Ja nyt meidän täytyy nähdä seurakuntana ja uskovina se tosiasia, että meidän tulisi olla aina Jumalan kanssa yhteistyössä. Joo. Jumala on antanut sanansa meille, miten meidän tulee toimia, rukoilkaa, niin meidän tulee rukoilla, etsiä Jumalan kasvuja. Mm. Ja sitten toinen kohta oli tämä, jos sanotaan täällä Filippiläiskirjeessä sen toisessa luvussa näin, että sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Mm. Aamen. Aamen. Kiitos, Herra. Ja sitten jatketaan tätä toista aikakirjan kohtaa. Tässä sanotaan selvästi, että meidän tulee etsiä Herran kasvoja, että me voitaisiin saada anteeksi meidän syntimme ja että Jumala voisi tehdä tämän maan terveeksi. Jos ajattelee tätä lähtökohtaa, että kaikki maailman uskonnot, niin ne etsii Jumalaa. Ihmiset etsii erilaisia juttuja, mutta Raamatun mukaan Jumala etsii ihmistä. Eli Raamatun mukaan Jumala on se, joka etsii meitä. Jeesus tuli etsimään kadonneita. Hän etsii suhdetta meihin. Eli nyt mitä meidän puolta sitten tämä etsiminen on, on sitä, että me avataan meidän sydämemme ja me annetaan Jumalan vaikuttaa meidän elämässä, että me tullaan lähelle Jumalaa. Jeesus sanoi tällä tavalla Luukkaan evankeliumissa, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Ja tänäänkin, jos et ole pelastunut, sä voit etsiä, sä voit kysellä Jumalta rukouksessa, niin kuin sanottiin, sä voit nöyrtyä, tehdä parannuksen, kolkuttaa ja sä tulet löytämään pelastuksen tien. Elikkä etsiminen meidän puolta on sitä, että me lakattaisiin vastustamasta Jumalan kutsua ja Pyhän Hengen toimintaa, koska Jumala jo vetää meitä pelastukseen. Jumala jo etsii suhdetta meihin, mutta me ollaan lihallisesti, kun me kuljetaan, niin me kieltäydytään tästä Jumalan kutsusta, niin etsitään. Annetaan Jumalalle tänään mahdollisuus ilmestyä niin kuin hän haluaa ilmestyä. Aamen. Joo, aamen. Kiitoksia. Joo, ja niin kuin tässä me halutaan, ja koko kansakuntana, varsinkin kristittynä kansakuntana, niin kuin meitä kutsuttiin aikaisemmin, en tiedä nyt, niin jos me halutaan niin, että todella Jumala vastaa meille, niin tässä on nämä askeleet. Meidän tulee todella nöyrtyä niin kuin on ja ruveta rukoilemaan ja etsiä Jumalan kasvoja. Niin sitten vasta vielä tulee neljäs askel, mikä meidän tulee tehdä koko sydämestä ja kääntyä pois pahoilta teiltä. Mm. Sitten vasta niin Jumala on luvannut, että hän sitten vastaa. Ja silloin seuraa nämä siunaukset. Minä kuulen taivaasta, minä annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Amen. Olipa hyvin ja lyhyesti sanottu. Ei ollut aika enempää. Mulla tuli tästä nousi tämä jae 14, sitähän meidän piti käsitellä. Tässä sanotaan, että tulla terveeksi. Jotenkin se ajatus tulla terveeksi, niin se siunaa tosi paljon. Mä ainakin itse haluan tulla terveeksi. Aamen. Miten Simo sun kohdalla? Ehdottomasti. Kyllä. Ja apostolien teoissa tällä tavalla sanottiin 3.19, että katukaa siis syntejänne, jotta ne pyyhittäisiin pois. Kääntykää, jotta Herra antaisi tulla virvoituksen ajan. Eli nyt meidän tavoitteena seurakuntaelämässä tulisi olla tämmöinen jatkuva virvoituksen aika. Aamen. Aamen. Jatkuva virvoituksen aika. Ja Jumala on ihan kuin antanut tämmöisen avaimen meille, että katukaa syntejänne, jotta ne pyyhittäisi pois. Kääntykää. Joo.
jotta Herra antaisi tulla virvoituksen ajan. Ja me janotaan tätä virvoituksen aikaa. Tuoreella sydämellä me janotaan Jumalan kosketusta. Joo, aamen. Tämä on just me ollaan sitä varten itse asiassa täällä, että Jumalan sana ja Jumala voisi tehdä meidät terveeksi. Jokainen meistä haluaisi olla terve sillä tavalla. Niin kuin tämä sana psalmissa ihanalla tavalla sanoo, tutki minua Herra. Niin sanotaan, tutki minua Herra ja pane minut koitukselle. Puhdista sisimpäni ja sydämeni. Me eletään, jos rakkaat, sitä aikaa, että Jumalan henki haluaa puhdistaa meidän sydämemme, perata sen aivan sydänjuuria myöten sillä tavalla, että me voitaisiin kokea todella siunausta ja menestystä elämässä. Muistan omassa elämässäni, kun tämä oman sydämeni tutkimiseen joutui ensimmäisen kerran lähes 40 vuotta sitten, kun sain kokea uudesti syntymisen. Ja tämä prosessi on kestänyt nyt jo lähes 40 vuotta ja joka päivä minä olen joutunut tekemään parannusta mielessäni, ajatuksissani ja olen saanut kokea jotakin sitä, että tämä tutkiminen ei ole loppuna. Nimittäin täällä vanhassa testamentissa paljon puhutaan tästä tutkimisesta ja täällä sanotaan, tutki minua Jumala ja tunne sydämeni, koettele minua, tunne ajatukseni. Eli Jumala haluaa tutkia myös meidän ajatuksemme ja meidän mielemme, mikä meillä on mieli. Ja niin kuin sillä sana sanoo, niin kuin me mielessä me ajattelemme, niin me olemme. Ja jos me halutaan olla, niin kuin tuo sana sanoo, että teet maan jälleen terveeksi, niin täällä Jeremiassa ihanalla tavalla 7. luvussa sanotaan täällä, että on siunattu se mies, joka luottaa Herraan, jonka turvana Herra on. Hän on kuin veden partaalla istuttu puu, joka levittää juurensa puron asti. Ei se pelästy helteen tuloa, vaan sen lehdet pysyvät vihreänä kuivanakaan vuonna. Ei sillä ole hätää, eikä se lakkaa tekemästä hedelmää. Eli se, että Herra haluaa, että me ollaan hedelmää tekeviä sillä tavalla. Tämä yksi Raamatun jae on sellainen, että tässä saisi valtavan aivan Raamatun opetustunnin tai useamman tunnin sillä tavalla, niin valtavan jää. Ja Jumala haluaa ennen kaikkea tämän sanan kautta, kun tämä sanamme märehdittää ja syödään, niin virvoittaa meidän henkemme niin, että meillä on katse Jeesuksessa eikä olosuhteessa. Jumalalle kunniaksi. Tässä on sitten vielä 15. jae, joka on minusta hyvin mielenkiintoinen. Nyt minun silmäni ovat avoinna. Ja minun korvani tarkkaavat rukouksia tässä paikassa. Eli Jumala suuruudessaan, hän näkee jokaisen yksilön joka sekunti. Ei häneltä ole salassa yhtään mitään. Ja sen tähden, jos me ajatellaan tätä herätystä ja siihen, mitä tuli tämä parannuksen teko ja kaikki sellainen välttämätöntä, niin tässä tuli se prosessi, joka oli Jumalan suusta tullut. Se on mä uskon, että silloin kun me puhumme Jumalan sanoja, niin silloin on suuri voima. Ja kun tätä herätystä niin kuin tavallaan odotamme ja kun se on hänestä, hän on liikkeelle pannut jo monessa paikkaa, niin meidän täytyy taistella. Mutta niin kuin viimeksikin, niin kun me lähdemme taistelemaan tavallaan vihollista vastaan, niin meidän on suojauduttava. Ja niinpä mä luen tämän Efesolaiskirjeen 6:10-18, että me voitaisiin taistella. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haariska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet, ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri, hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikilla rukouksella ja anomiselle, rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta.
Näin me olemme tässä nyt ottaneet kaikki te katsojat myös siellä tämän Jumalan koko sota-asun. Ja nyt me lähdemme avaamaan näitä rukousaiheita, mutta aivan ensin me käytäisiin tätä herätystä, millä tavalla se on jo näyttänyt, voisiko sanoa, päätään täällä ulkomailla, mutta myös Suomessa. Ja mä oon pyytänyt Mikaa kertomaan tästä Aspyryn herätyksestä ja sitten Arto Boa Itä-Afrikan valtavasta herätyksestä, niin Mika, ole hyvä. Joo, median kautta me ollaan saatu kuulla siitä, mitä Yhdysvalloissa tapahtui helmikuussa, ja lyhyesti käyn vähän läpi sitä, ja että mitä siellä on ollut. Yhdysvalloissa on tämmöinen kuin Aspyryn yliopisto Winstonin kunnassa tai kylässä, miten halutaan sanoa, pieni paikka, ymmärtääkseni muutamia tuhansia ihmisiä Kentuckyn osavaltiossa. Ja tämä yliopisto, sen on perustanut 1890 sellainen tunnettu metodisti herättäjä kuin John Wesley. Ja John Wesleyn kautta tämä yliopisto syntyi, ja se on sitten nyt nykyään tämmöinen sitoutumaton evankelikaalinen yliopisto. Siellä on noin 1600 opiskelijaa 40 eri osavaltiosta ja 31 eri maasta, jotka on tullut sinne, kristillinen yliopisto. Ja nyt tämä Aspyryn yliopisto on silleen mielenkiintoinen, että siellä on historian saatossa ollut useita tämmöisiä erilaisia niin kuin lyhyitä herätyksen aikoja. Ensimmäinen on ollut 1905, sitten on ollut 08, vuonna 21, sitten 50-luvun taitteessa vuonna 58, sitten vuonna 70. Tämä 70 vuoden herätys erityisesti vaikutti metodismin kehittymiseen ja sitten tähän Jeesus-hippiliikkeeseen, mikä oli silloin, veljet ehkä muistaa, minä en muista. Muuta kuin tarinoista, koska mä oon liian nuori. Ja sitten vuonna 1992 ja 2006, eli siellä on ollut useita tämmöisiä lyhyitä herätyksen aikoja, jossa nämä opiskelijat on alkanut rukoilemaan tai ylistämään ja näin. Ja nytten keskiviikkona 8. päivä helmikuuta heillä oli tämmöinen opiskelijoiden normaali kappeli, johon heidän täytyy osallistua. Ja sen kappeliajan jälkeen sinne oli sitten jäänyt tämmöisiä opiskelijoita joitakin, jotka oli alkanut ylistämään Herraa. Ja yliopiston rehtori oli lähettänyt siitä sitten sähköpostin opiskelijoille hyvin lyhyesti, että täällä on ylistys käynnissä ja siihen saa osallistua. Ja tästä lähti liikkeelle tämä Aspyryn, mitä sanotaan Aspyryn herätykseksi, tästä Hughes-kappelista. Ja se lähti leviämään nopeasti sosiaalisen median kautta, ja erityisesti tämä Zeta-sukupolvi niin kuin otti kiinni siitä. Ja siellä ensimmäiset alkuvaiheessa useita päiviä, se jatkui 24/7, ihan yötä myöten, olisiko se ollut 8 päivää tai jotain. Ja sitten jossain kohdassa koulun johto päätti, että yöaika rauhoitetaan, ja se oli tietty aika, että se oli suljettuna. No tämä ylistys, mikä siellä lähti liikkeelle, mä kuvailin sitä tällä tavalla, että se oli, mitä itse katsoin, niin hyvin yksinkertaista ylistystä. Ei ollut mitään tunnettuja ylistyksen johtajia. Siellä oli rukousta. Mä oon nähnyt video, missä vapautettiin ihminen, kuuluu, että siellä on vapautettu ihmisiä, siellä on parantunut ihmisiä. Mä oon ymmärtänyt, että siellä on opetettu Jumalan sanaa. Mutta siitä puuttui joku tämmöinen, niin kuin, ei ollut hienoja videoita, ei ollut hienoja valoja, vaan hyvin yksinkertaista, missä ihmiset vaan niin kuin ylisti ja etsi Jumalan kasvoja. Ja nyt kun tämä levisi sosiaalisen median kautta, niin ihmisiä alkoi tulemaan eri puolilta sinne, ja tilanne kääntyi siihen, että siellä oli noin 15 000 ihmistä päivittäin. Ja sitten ihan loppuvaiheessa oli 50 000–70 000 ihmistä tällä pienellä alueella. Ja sehän menee tukkoon tuommoinen pieni alue, kun sinne tulee valtavasti sitten ihmisiä. Ja tämä herätys kesti siellä reilu 2 viikkoa.
Ja sen jälkeen sitten koulurehtori ilmoitti, että tyyliin, että nyt palataan opiskelemaan ja ne oppilaat on palannut sitten opiskelemaan. Ja mitä me voidaan oppia tästä näin? Miten meidän tulisi suhtautua tai kokea tämmöinen niin kuin herätyksen lyhyt vierailu, mikä siellä oli? Mä ajattelen itse näin, että tämmöiset herätyksen leimahdukset, niin ne on hyviä asioita. Ja me tarvitaan niitä, ne voi kannustaa meitä ja rohkaista meitä. Mutta samalla mä uskon näin, että Herra haluaa ennen kaikkea asua seurakuntansa keskellä. Ei vain vierailla seurakuntansa keskellä, vaan asua. Ja sen tähden on tärkeää, että kun me rakennetaan semmoista suuntaa ja toimintaa, mikä synnyttäisi herätystä, niin me pyrittäisiin rakentaa sitä sillä tavalla, että meillä on työntekijöitä, jotka voi ylläpitää sitä herätystä. Ja nyt Asburin herätys olkoon meille innotuksena, mutta tulkoon Suomeen herätystä, joka on kestävää ja pitkälle menevää. Amen. Kiitos Mika, tuo oli tosi tyhjentävästi kerrottu. Mä en kaikkea tietänyt tästä, mitä tuolla on tapahtunut tuolla kampuksella. Ja haluan tuoda myös terveisiä Itä-Afrikasta. Ja tällä hetkellä tilastot sanoo tällä tavalla, että Saharan etelänpuoleinen Afrikka, sillä on kaikkein suuri herätys menossa, mitä maailma on koskaan nähnyt. Eli ne aikaisemmat herätykset, mitä on ollut 90-luvulla, niin silloinkin on tullut valtavasti ihmisiä uskoa. Mutta nyt tämä uusi sukupolvi, joka on syntynyt 90-2000-luvulla, sanoiko Mika, että Zeta-sukupolvi, mutta tämä sukupolvi on vastaamassa nyt evankeliumin kutsuun. Ja Itä-Afrikassa on herätys menossa. Sitä ei tarvitse enää rukoilla. Se on ihan valtavaa, mitä siellä tapahtuu. Se koskettaa kansakuntia, miljoonia ihmisiä. Nyt esimerkiksi, jos ajattelee tätä absurdin rukousjuttua, niin vaikka Ugandan ottaa esimerkiksi, niin siellä rukoillaan joka perjantai kaikki kampukset. Niillä on semmoinen overnight-tapahtuma. He rukoilee illasta seuraavaan aamuun. Ihmiset täyttyy pyhällä hengellä. Joka kampuksella on tämmöistä toimintaa. Voin tuoda esimerkkinä, nyt kun viimeksi olin käymässä edelliskerralla joulukuussa, niin me otettiin päivä, joka julistettiin, käytiin lounastunneilla ja näillä yliopistoilla. Ja sitten ruvettiin pitämään näitä overnight-tapahtumia, jotka kestää koko yön. Niin siinä päivänä tuli varmaan 6-7 kokousta, se oli pitkä päivä. Siinä aloitettiin 12 aikaa yöllä ensimmäinen ja viimeinen oli sitten 4 aikaa aamuyöllä. Niin näki, että miten nuoret ylistää, palvoo Jumalaa. Täyttyy pyhällä hengellä, valvoo koko yö rukouksessa, mikä valtava jano tuossa kansakunnassa on Jumalan puoleen. Ja jotenkin oli hieno todistaa, että mitä Ugandassa tapahtui, kun me tultiin 4 aamuyöllä sieltä viimeisestä tapahtumasta. Ihmiset on tullut uskoon, täyttynyt pyhällä hengellä, parantunut, kaikkia ihmeitä ja merkkiä. Niin sitten kun me tultiin, niin poliisi pysäytti siellä Kampalan keskustassa 4 aamuyöllä. Ja siellä on aika korruptoitunut se poliisi, niin ne vähän niin kuin pyyti rahaa, että hei, te taisitte ajaa punaisia valoja kohti. Ja kun pysäyttiin siihen, niin hetku ikkuna oli auki, sanoi, että hei, että mun evankelista Suomesta, mun tuli julistaa tänne evankeliumia, mikä on sun hengellinen tila? Ja eikö se kaveri sanoi, että hän on miettinyt vähän, että hänen pitää antaa elämänsä Jeesukselle. Ja sitten sen tuli toinen poliisi, joka oli ihan päissään niin siihen tilanteeseen. Ja mua harmi, että nyt se tilanne meni ohi. Sitten mä rukoin, että ei, nyt mä en voi päästä tuota kaveria pinteestä, että sillä on etsikkoaika. Niin menin autosta pihalle, otin kädestä kiinni, toin sen kaverin siihen sivulle. Mä sanoin, että nyt mun oikeasti on kerrottava sulle evankeliumi. Mä kerron lyhyesti hänelle evankeliumista, nyt on sun hetkessä, sun pitää tehdä parannus, kääntyä Jumalan puoleen. Niin eikö se poliisi otti lakin päästä, kyynelet tuli silmistä, polvistui siihen, antoi elämänsä Jeesukselle. Niin tämä on Ugandaa, tämä on herätys. Kello 4 aamuyöllä poliisi pysäyttää sut eri syistä ja mitä on lopputulos? Se poliisi tulee uskoon. Meillä on siellä 50 evankelistaa, nuoria evankelistoja. 12-vuotias Jackson julistaa siellä kadulla Kampalassa, niin se on yhden miehen kruseissa, joka laulaa, se on pieni poika. Ihmiset tulee katsoa, mitä tapahtuu. Sitten se alkaa julistaa evankeliumia ja ihmisiä tulee uskoa. Niin tämäkin on herätystä. 12-vuotias poika julistaa evankeliumia. Niin nyt tapahtuu todella valtavia asioita. Nyt kun ajattelee sitä, että tämä on niin kuin asia, joka koskettaa miljoonia, että tämä ei ole enää joku semmoinen, mikä on niin kuin vaan alkanut, vaan tämä tapahtuu. Ja mä uskon, että tämä tulee vaikuttaa ympäri maailman, koska Jumalan liikehdintä on semmoista liikehdintää, jota sieluvihollinen saatana pystyy pysäyttämään, niin Itä-Afrikan tämmöinen hengellinen herätysaalto tulee koskettaa koko tätä maapalloa. On se niin voimakas,
mitä siellä tapahtuu. Ja tämmöisiä pieniä havaintoja nyt vaikka Ruandasta oli siellä nyt viime, tuli muutama päivä sitten Ruandasta Kigalista, niin mua kosketti yksi tämmöinen todistus. Se oli nainen, joka oli ehkä näin 50-vuotias ja hänen kertomuksensa oli tämmöinen, tai hänen tarinansa, että hän oli 23 vuotta ollut hullu sen kansanmurhan jälkeen, tapahtui pahoja asioita, siellä raiskattiin, kidutettiin ihmisiä. Tämä nuori ihminen oli kokenut pahoja asioita, niin hänellä sekos päähän, oli 23 vuotta istunut alasti kylänsä portilla. 23 vuotta. Ja tiedättekö, tänä vuonna hän oli antanut elämänsä Jeesukselle. Ja parani. Ja parani. Aamen. Niin tuo nainen julisti torilla, että hän ei julista mitään teoriaa, hän tuntee Jeesuksen, joka parantaa. Aamen. Ja se oli herätystä. Se koko kylä, että 23 vuotta joku on istunut alasti hulluna portin pielessä kerjäämässä, on täysissä järjissä. Nyt se on vihannes kauppias, se laulaa kirkon kuorossa, sillä on hienot vaatteet. Ja mä mietin, että miksi juuri tänä vuonna, miksei 10 vuotta sitten, miksei 5 vuotta sitten. Mutta nyt tapahtuu todella erityisiä asioita. Me pidettiin siellä herätyskokouksia, ne kesti 6 tuntia enemmänkin. Niin ihmiset rukoilijaa, täytty pyhälle, ja nuoret, vaikka meillä on evankelista tilaisuuksia, niin sinnekin tuli jotakin ulkopuolisia. Ne tuli usko ja täytty pyhällä hengellä, vaikka se ei ollut edes evankelinen tilaisuus. Mutta ne on niin kuin havaintoja ja raportteja, mitä tapahtuu. Mutta esimerkiksi nyt meillä oli se päätapahtuma, kaikkien Ugandan yliopistojen opiskelijoiden kokoontuminen. Ja ajattele, kaikki yliopistot lähettää opiskelijansa kuulemaan evankeliumia. Amen. Ja sitten mikä oli mielenkiintoista, niin siinä viereisellä kentällä oli sekulaari tapahtuma. Eli siellä oli sekulaari muusikko. Niin sinne jäi vain muutamia satoja ihmisiä, mutta sinne julistustapahtumaan tuli tuhansittain. Amen. Jos vaikka Suomessa olisi Stratovarius ja Pekka Simojoki, niin kyllä Stratovariuksella olisi paljon enemmän sitä porukkaa siellä. Mutta tämä kertoo kansakunnan tilasta. Tämä kertoo herätyksestä. Että Ugandassa gospel-muusikko on paljon suositumpi kuin sekulaarimuusikko. Niin tämä kertoo kansakunnan tilasta. Amen. Ja nämä nuoret ihmiset, ne vastaa evankeliumiin voimallisesti tällä hetkellä. Itä-Afrikassa on maailman nuorin väestö, 80% alle 30-vuotiaita, ja he on vastaamassa nyt evankeliumin kutsuun. Ja tämä liike on lähtenyt jo käyntiin. Mm. Ja oli mahtava nähdä siellä, kun me pidettiin herätyskokouksia, että ihmiset kokee Jumalan voimaa, täyttyy pyhällä hengellä, saa uudet kielet. Ja mullekin kävi eka kertaa niin kuin tämmöinen, että mä oon koskaan kaatunut Jumalan voimasta. Niin siellä oli 3 päivän semmoinen herätyskokous, niin se oli toinen päivä, kun oli julistanut. Niin koin semmoista, että tuli valtava Jumalan pyhyyden ja voiman läsnäolo. Niin yhtäkkiä loppu vaan voimat. Mä vedähdin maasta. Mä ajattelin, että nyt mä oon tässä, vois pitänyt mennä rukoilemaan ihmisten puolesta, mutta mä oon tässä maassa. Mutta mikä saada, mä oon täällä makoille vaan tantereella. Yritin nostaa ylös, niin mä en päässyt. Ja sitten mä oon rukoilemaan. Mä rukoilin 3 tuntia. Sitten mä kuuntelin, kun ihmiset alkoi rukoilemaan kielillä. Nuoret täytty pyhällä hengellä. Se on niin kuin Jumala. Jumala, joka teki työtä. Ja tuli semmoinen niin valtava pyhyyden ja niin kuin pelonkin ilmapiiri. Mä ajattelin, että mikä on ihminen, että mä en osaa sanoa mitään. Niin suuri on Jumala, mutta loppuu sanat, mutta Jumala toimii. Mm. Jumala parantaa. Amen. Ja oli mahtava nähdä, että siellä tulee ihmisiä joka tilaisuudessa usko. Me oltiin vihannestorilla, julistettiin evankeliumia, yli 100 ihmistä tuli uskoon. Mm. Ja sitten ne tuli vielä seurakuntaa. Niistä tuli noin 30 seurakuntaa, siellä lähiseurakuntaa, he täytty pyhällä hengellä. Niin tätä tapahtuu. Tämä on niin kuin vain pieni raportti, minkä mä voin kertoa. Mutta tätä tapahtuu nyt valtavalla mittakaavalla. Tämä koskettaa koko Itä-Afrikkaa. Siellä palaa Jumalan tuli. Ja aikanaan, kun menin eka kerran Itä-Afrikkaan, niin näin, että siellä palo semmoinen niin kuin tuli kartalla. Ja se tuli on lähtenyt leviämään ympäri maailmaa. Joo. Kiitos Arto tästä valtavan rohkaisevasta viestistä, mitä sinä kerroit siellä. Ja eikö me niin, että me kaikki nyt janoamme, että Suomeen tulisi jotain samanlaista? Aamen. Niin silloin meidän ei tarvitse pelätä mitään, minkälaisia aikoja ja mistäkin suunnasta vihollinen tulossa, kun me saamme olla Herran huomassa. Ihan lyhyesti muut veljet tässä, minkälaisia havaintoja teillä on herätyksestä? Onko jotain teidän eteenne tullut merkkejä? No jos nyt riippuu miltä kannalta tai mistä katsotaan, mutta jos me katsotaan tätä Suomen tilannetta, niin kyllä, ikävä kyllä me ollaan pikkusen semmoisessa, miksikä sanaa, mitä sanohan, no mitä sanaa mä käytän? Jälkiottosia. Jälkijunassa. Jälkiottosia. Eli
ei ole ihan sitä, mitä me kaivattaisiin. Mutta se, mitä on niin kuin huomioinut, pieniä semmoisia niin kuin pesäkkeitä on syntymässä. Eli se näkee siitä, että viime aikoina, ihan nyt viime viikkoina, ihmisiä tulee paljon jo kokouksia. Ja sitten se, että he eivät millään lähde pois, että joutuu, niin kuin mä oon leikillään toki sanonut, että ettekö te nyt ymmärrä lähteä jo kotiin, kun he jää vaan koko ajan istuu ja istuvat siellä ja on, eivätkä lähde yhtään mihinkään. Eli se Jumalan läsnäolo kuitenkin on alkanut vaikuttaa. Mm. Ja mä uskon, että tämä tulee lisääntyä. Se on niin valtava asia. Siis se niin sytyttää, mitä tässä kuuli, mitä veljet kertoo. Mä haluaisin kertoa yhden, vaikka pikkusen aika täyttyy, mutta muistan itse, kun olin Afrikassa, Keniassa pitämässä kokouksia, ja siellä he rukoilivat koko yön seuraavan aamun kokouksessa. Ja se oli sitten, kun heillä oli se yörukouskokous siellä, ja mulle jäi mieleen se eräs tyttö sieltä, kun hän nukkui siellä kirkon edessä kaisalla matolla. Ja meillä alkoi kokous. Ja yksi, kaksi tämä tyttö herää, kun myrkkykäärme pistää häntä reiteen. Ja hän tajusi, koska sieltä on pitkä matka lääkäriin, hän ei kerkiä lääkäriin eikä mihinkään, että mitä hän tekee. Ja hän näki, kun käärme luikertelee pois, ja hän näki siinä reidessä ne isot haavat, mitkä siinä tuli, kun se puri. Hän tulee siihen kokoukseen. Hän itse kertoo, todistaa tätä. Hän sanoi, että kun hän tuli siihen kokoukseen, aivan käsittämätön kirkkaus ja voima tulee läpi. Se menee koko kehon läpi. Kaikki ne oireet lähtee ja se myrkky väistyy ja tyttö elää tänäkin päivänä. Eli Jumala teki väkevän ihmeen. Mm. Eli me tarvitaan juuri näitä, että Jeesus todella elää. Joo. Ja hän haluaa ilmestyä meidän elämässä ja seurakuntaelämässä ja uskon, että herätys tulee. Joo, amen. Hyvähän. Kiitos. Mutta hyvä jatkaa tästä. On. Mulla on, täytyy sanoa, että pieniä merkkejä on näkyvissä ihan Suomen seurakunnissa. Joo. Mulla oli erikoinen tapaus viime sunnuntain kokous omassa seurakunnassa. Se on myös kaikkein vaikea aina omassa seurakunnassa kokea tämmöistä erikoista. Ja mä valmistin saarnaa, ei kelvannut Jumalalle. Mä valmistin toisen saarnan, ei kelvannut Jumalalle. Sitten Jumala sanoi, että kolmas saarna vielä, ja se pitää olla pyhän hengen voitolla. Mm, aamen. Ja se meni läpi. Ja kun tuo alkoi kokous, niin mä nousin saarnan paikalle. Ensin tuli valtava profetian sanoma seurakunnalle. Todella väkevä. Kosketti koko seurakuntaa. Ja oli niin väkevä se kokous, kuule, että sitten ihmiset tuolta, niin viisi täytty pyhällä hengellä. Aamen. Joo. Ja se oli... Se kokousaika oli todella sellainen pyhän hengen inspiroiva voimakas kokous oikein. Ja Jumala sanoi mulle, että ainut mahdollisuus saada herätys seurakuntiin on se, että pyhä henki ja armolahjat alkaa toimia seurakunnassa. Aamen, että alkaa parantumaan sairaita, sidotut vapautuvat ja kaikkea tätä tapahtuu. Ja tätä on ollut muuallakin, kun olen liikkunut aika paljon eri seurakunnissa, niin saanut nähdä sen, mitä pyhä henki saa aikaan. Ja sen tähden meidän täytyisi rukoilla, että pyhä henki saa voidella meidät. Ihan lyhyt ajatus, tämä yksi Jumalan mies on sanonut tämän ajan evankeliumissa näin. Suurin virheemme on siinä, että olemme kesyttäneet evankeliumin ja tehneet siitä halvan ja heikon. Siksi emme saa nähdä sitä voimaa, joka siinä itsessään on vielä tänä päivänä. Mistä puhuitte? Evankeliumissa on voima. Amen. Mutta se voima tulee pyhästä hengestä. Kun sä kerroit tässä, että sä pyysit tai kirjoitit saarnan ja Jumala sanoi, että ei ole hyvä. Ei. Eli toisaalta sinulla oli yhteys siihen, jolla oli se johdatus ja voima. Ja jos saarna tehdään vain ikään kuin teologista vanhoista saarnoista, niin se ei toimi. Ei se pelaa. Mä koin siinä sen, että mulla oli valtava rukoustaistelu monta päivää sen kokouksessa. Se oli ihan taakka mulla. Joo. Ja sitten seurakunnassa tuli väkeä ja sanoi, että me jouduttiin rukoilemaan sun puolesta valtavasti tämän viime päivin. Että kyllä Jumala haluaa tehdä jotakin vielä. Kyllä. Kun annetaan itsemme Jumalalle. Aamen. Joo, kiitoksia.
ihan varmasti, että hän on vielä luvannut sen sanassakin ja on monella semmoinen väärä käsitys siitä, että ei lopun aikana tule mitään herätystä, että on tuleva luopumus. Mutta kuule, se ei ole Jumalan sanan mukaista ihan kokonaan, sillä Jumalan sana, Jumala itse lupaa apostolin teossa. Mä luen sen kuule sinulle. Apostolin teot, toinen luku ja 17 jae eteenpäin. Jumala sanoo näin. Ja on tapahtuvaa viimeisinä päivinä, sanoo Jumala. Kuulitko? Jumala sanoo, että minä vuodatan henkeäni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisenne näkyjä näkevät ja vanhukset unia uneksivat. Ja se menee ihan tänne 21 asti. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Se, mitä tässä on kerrottu, mitä Arto kertoi siellä tapahtuvan, se on juuri tätä. Kuulkaa, me eletään tätä lopun aikaa. Meidän pitää jo herätä näkemään, vaikka on kuinka hienot kulissit joka paikassa, mutta synti on kuule tämän maan, tämän kansan suuri ongelma ja sen tähden me ollaan vähän niin kuin tässä niin kuin takajunassa, viimeisessä junassa, mutta Jumala antaa herätyksen ihan varmasti. Niin kuin mekin ollaan saatu pitää kokouksia, me pidetään sunnuntaisin Turussa 2 kokousta, ensin 2:lta sitten 4:ltä. Olemme huomanneet, että paikka missä ollaan, se on täynnä, muutama istuu enää jäljellä. Ja kun se ensimmäinen kokous kestää noin 2 tuntia, ei ihmiset lähde pois sieltä. Se jää seuraavaan kokoukseen, seuraavat 2 tuntia. Ja ihmeitä tapahtuu. Ihmiset täytyy pyhällä hengellä, vapautuu riivaajista, hyvään paranevan. Kyllä Herra on kuule aloittanut täällä jo. Ympäri Suomia tapahtuu näitä samoja asioita. Meidän kannattaa ajatella nähdä tämä, että emme voi sanoa, että ei Suomeen tule herätystä. Se on Jumalan määräämä, että se tulee kaikkialle maailmaan. Ja me tulemme näkemään sen herätyksen. Ja se on jo alkanut pienissä määrin. Ja se tulee kasvamaan. Tänäkin aamuna heräsin yhtäkkiä. Mä heräsin kielillä puhumiseen. Mä rupesin puhumaan kielillä. Taina tietää, hän oli siinä vieressä rukoilemassa jo 5:ltä. Minä heräsin siihen ja rupesin puhumaan kielillä. Semmoista kieltä, mitä en ole aikaisemmin puhunutkaan. Mä itsekin, mitähän kieltä tämä on? Ihan eriä. Sitten rupesi olemaan selitys. Ja se oli kukaan niin voimakas selitys, että mä itsekään enää muista. Mä sanoin vaimolle, muistatko sinä? Joo, kumminkin se oli siinä, että herätys tulee, sellainen herätys Suomeen, niin että te hämmästytte, te pelkäätte sitä, mutta se tulee Jumalalta. Eikä kukaan voi ottaa kunniaa siitä, sillä Jumala vuodattaa henkensä ennen kuulumattomalla tavalla Suomen kansan ylle. Ja se tulee tapahtumaan ihan varmasti. Hän on luvannut sanassaan, ja kun se lupaa sanassaan, niin se tapahtuu. Mutta meidän tulee nöyrtyä, niin kuin ollaan luettu tässä. Se on se. Ne askeleet meidän uskovien tulee ottaa. Meidän tulee tehdä ne askeleet. Kun me teemme sen, niin Jumala vastaa. Ja ne siunaukset tulee, hengenvuorotus tulee yli koko Suomen maan. Ole hyvä. Joo, se on kysymys siitä, että meidän tulee herätä kristittyinä ensin, ja kun me herätään, niin me ollaan itse niitä, jotka herätellään, ja se me ollaan samaa mieltä, mitä sana sanoo. Hyvä yhtymä tuohon Artoon, kun itse siellä Etelä-Afrikassa oltu ja nähty, että 10 tunnin kokous, niin se ei olekaan pitkä. Joo. Jumalan hengen läsnäolo on niin valtava, ja minä niin kuin ajattelin, kun viimeksi oltiin vaimoni kanssa siellä, niin tuntuu, että minä haluan kaiken sen siunauksen viedä omaan kotimaahani. Se oli jotakin sellainen valtava kokemus, ja niin kuin sinä puhut tästä toisesta herätyksestä, niin siellä oli avain se, että ne tunnustivat syntensä, ja minä koin hengessä näin, että Suomen Sionissa meillä on syytä kristittynä hävetä omaa käyttäytymistä ja mennä ristin juurelle ja tehdä itse omassa elämässä parannusta ja olla tuomitsematta ja jatkuvasti kritisoimasta sitä, joka liikkuu. Me on nähty valtavia asioita, mitä Jumalan henki on tehnyt meidän Suomen maassa. Eikä vain Suomen maassa, mutta aivan globaalisti yli
yli kansakuntien rajoja, ja tämä seiska on ollut, me ei vielä edes tiedetä, vaan tämä on niinku sellainen perhe kerta kaikkea, että minä pidän rakkaana ja minä arvostan tätä perhettä sillä tavalla, koska me yhdessä tehdään tätä työtä, toinen toistamme tukien, ja kun me oivalletaan tämä, että me ollaan kaikki matkalla vielä, me ei olla perillä. Se on ratkaisevinta sillä tavalla, että millä tavalla me päätetään tämä matka. Ja se päätetään sillä tavalla, kun me päätetään, mitä Jumala sanoo, että hän vuodattaa henkensä kaiken lihan ylle. Ja minulla on ainakin sellainen jano, että minä voisin olla. Ja Jumala on näyttänyt jo monta kertaa niitä näkyjä ja ilmestyksiä, mitä on, kun henki vuottaa. Ja silloin ei ole meistä kysymys, vaan yksin hän saa kaiken kunnian. Ja Herra haluaa käyttää siinä meitä kaikkia, mutta myös niitä, jotka eivät vielä tunne Jeesusta. Toivottavasti tänä iltana monet tulee tuntemaan Jeesuksen henkilökohtaisesti, saavat kokea jotakin sitä, mitä on herätys. Jumalalle kunnia. Joo, ole hyvä, lyhyt. Haluan jatkaa tästä, mitä sanoit siellä, että tämä on yksi perhe. Ihan sanoisin kuulijoille myöskin. Mä murru itse tässä nyt. Pidetään huoli siitä, että TV7 saa kokea siunauksia. Rukoillaan Martin ja perhekunnan puolesta, että tämä TV7 työ menee maailman ääriin saakka. Se on siunaus meidän kansalle. Ja monille kansoille tullaan näkemään sen, että mä haastan ystävät teidät siellä kotitelevision ääressäkin, niin ottakaa oikein rukousaiheeksi TV7 ja pidetään huolta, että tämä talous pelaa aina loppuun saakka, sillä se on Jumalan tahto. Kiitos Hannu. Tässä meillä on ehkä 10 minuuttia aikaa tällaiseen yleiseen rukoukseen, koska haluan pitää kiinni siitä, että meille teille katsojille jää sellainen 45 minuuttia, jos rukoillaan teidän puolesta. Mutta olisin ottanut ihan yhden aiheen rukousaiheeksi, kun tässä on huhtikuun, onko se toinen päivä, on vaalit Suomessa. Ja me olemme nähneet, että tämä nykyinen ajattelu ja valtiovalta on vienyt siihen, että Suomi on luopunut Herrasta. Ja tässä täytyy tapahtua muutos. Ja se tapahtuu parhaiten sillä tavalla, kun kansa havahtuu äänestämään sitä, että se muutos tapahtuu. Ja tämän puolesta mä haluan, että me kaikki rukoillaan, että sellaiset henkilöt, jotka on Jumala valinnut, että ne tulisivat sinne päättämään asioista, että tämä muutos voisi toteutua. Mutta käydään tässä nyt yksitellen Paavosta ja eteenpäin. Niin rukoillaan nyt, niinkö vai? Joo, rukoillaan joo. Joo, Isä, Jeesuksen nimessä me kiitämme sinua, että sinä ilmestyt Suomen kansan kohdalla. Herra, sä näet nuo esteet, jotka ovat tulleet tämän kansan kohdalle, Herra. Herra, sä näet, miten kouluissa on luovuttu elävästä Jumalasta. Miten sinne on Seta tuonut omat opetuksensa, joka on niin vastoin Jumalan sanaa kuin ikinä olla voi. On kylvetty vääränlaista siementä nuorten, pienten lasten sydämiin. Herra, sinä voit ilmestyä nyt. Sä voit ilmestyä niin, että tulee raittius Suomen maahan. Että tulee sellainen eduskunta, Herra, että nämä kaikki lähtee, jotka on Jumalan sanan vastaisia asioita Suomen maassa. Kiitos, että ilmestyt nyt, että Jeesuksen nimessä uskovat heräävät äänestämään uskovia. Jeesuksen nimessä me kiitämme, Herra, mitä tuut tekee. Hallelujaa. Aamen. Aamen. Kiitos, Herra, että todella saadaan rukoilla Suomen kansan puolesta, esivallan puolesta ja tulevien vaalien puolesta myöskin. Ja niin oikein pyydämme Isä Jeesuksen nimessä, että vaikuta niin, että suomalaiset heräävät näkemään, Herra, totuuden näissä asioissa. Näet, kuinka paljon on menty väärään harhaan. Tuolla on sellaisia asioita tänne kansalle, Herra, jotka on ihan jostakin, en tiedä mistä on kaikki keksittykään semmoiset kaikki maailman asiat, mutta Herra, auta niin, että voisi tulla sellaista järkeä, aina talonpoikaisjärkeä Suomeen, jota on aina ollut ennenkin, Herra. Estä sellaista, jotka eivät tällaista viisautta ja ymmärrystä harrasta vaaleissakin, niin Herra, estä sinä heidän pääsemisensä eduskuntaan. Avaa vain niille se ovet eduskuntaan, Herra, ketä on asiallisia
ja oikeudenmukaisia ja tervejärkisiä ja myöskin jumalisia ihmisiä, ymmärtää aamen. Jumalan tahdon. Joo, aamen. Aamen. Kiitos herrat, saadaan rukolla kristillisdemokraattien puolesta. Herra, he on selvästi sitoutunut Raamatun arvoihin, siellä on paljon hyviä ehdokkaita, mutta herra, he ei ole saanut paljon ääniä. Me rukolla, että nyt tämä tilanne voisi muuttua, herra, ja anna heille suosio. Siellä on paljon ihmisiä, jotka todella haluaisi viedä Raamatun arvoja eteenpäin, niin herra, mä haluan oikein nostaa kristillisdemokraatteja rukouksessa, herra, siunata heitä, anna heille suosiota, herra, puhu meidän kansan päättäjille ja äänestäjille, että herra, he voisivat tehdä hyviä päätöksiä, ja tätä me rukoillaan Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Tätä tahdon minäkin jatkaa, herra. Ja samalla, herra, mä pyytäisin sinua, herra, oikein voimallisesti koskettamaan ihmisiä, niitä, jotka eivät käy äänestämässä, että he vihdoin, herra, näkisivät, että nyt jokainen ääni on tarpeen, että jokainen uskova, jokainen tervejärkinen suomalainen lähtee äänestämään oikeiden asioiden puolesta, että jälleen me saadaan sinne esiin sellaisia ihmisiä, jotka vievät ja johtavat tätä kansaa, Jumala, sinun puolen. Herra, me rukoilemme oikein väkevästi, että tämä kristillinen puolue saisi lisää tuhansia kannattajia, kymmeniä tuhansia, herra, että asiat muuttuu tässä kansakunnassa sinun mielen mukaisesti, herra. Ja ennen kaikkea niin, että ne olisi Jumalan miehiä, Jumalan hengen täyttämiä, jotka kulkevat pyhän hengen voimassa, herra, aivan kokonaan, herra. Me pyydämme sitä sinun nimessäsi. Ilmesty, herra, uudestaan näissä vaaleissa, että jokainen lähtee äänestämään oikeiden asioiden puolesta Jeesuksen nimessä. Aamen. Kyllä. Paavali kehottaa Timoteus kirjeessä, että kehotan ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan ja sitten hyppään niin sanoo siellä kaikkien vallanpitäjien puolesta, jotta saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja arvokkaasti. Herra, me rukoillaan, sun sanasi kehottaa tähän. Joku voi miettiä, että miksi rukoillaan politiikan puolesta, mutta sun sana kehottaa rukoilemaan vallanpitäjien puolesta, jotta me voitais, Herra, elää rauhassa, elää arvokkaasti, elää vanhurskaasti, jotta, Herra, sielut voisi pelastua. Me kannamme, Herra, tämän Suomen maan ja tämän kevään sinun eteesi. Ole armollinen, Herra, meille. Vaikuta näihin vaaleihin, Herra, vaikuta, että ihmiset ovat liikkeellä sinun asioiden puolesta, oikeiden asioiden puolesta. Herra, anna armosi tämän kevään ylle, näiden vaalien ylle, Jeesuksen väkevässä nimessä. Joo, sanoo, anokaa. Anova saa etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Minusta on ollut valtava ilo aihe. Esimerkiksi meillä Joensuussa Vapaakirkko siellä perusti tämmöisen lasten päiväkodin ja se on valtava siunaus. Ja tämä on meillä rukous nyt, että Herra, vaikuta kaikissa kaupungeissa, että olisi kristillisiä päiväkoteja. Mutta nyt minulla on tämmöinen ajatus noussut syvästi, että Herra, vaikuta, että jokaiseen kaupunkiin tulisi kristillinen koulu. Amen. Siis tämä on meillä rukous, me yhdessä Suomen kansana, teidän kansana rukkola, että Herran vaikutus, että mentä sinne juurille, että lapsena kylvetty Jumalan sana, se saa kantaa valtavaa hedelmää. Mutta sitten mennään toiseen päähän, mistä on hyvin paljon tullut tietoja, että on ihmisiä, jotka ovat epätoivossa ja me ollaan heidän seurakunnan paimenia, jotka kahtoo. Me tässä kaikki julistettani. Aatelkaa, sairaaloita on paljon, missä eivät näe TV-7. Ja tämä on rukous nyt, että Herra vaikuta, että tämä hoitajapula saa vaikuttaa sen, että se saa kääntyä siunaukseksi sillä tavalla, että he etsivät kanavat, että joka huoneessa näkyisi TV-7, että ihmiset voisivat löytää pelastuksen ennen kaikkea. Mutta sen seurauksena sana soosu tarkoittaa myös parantuu, että Jumalan sana ei pala ja tyhjänä, kun me uskossa julistetaan, ja vaikka meillä ei aina olisi uskoakaan, niin Jumalan sana ei palaa tyhjänä, vaan se tekee sen tehtävän, mikä sille on tehtäväksi. Ja sen takia me rukoillaan, Herra, vaikutat sairaalat ja vanhaankoit avautus TV-7 sillä tavalla, että se usko, toivo ja rakkaus voisi kohdata mahdollisimman monta Jeesuksen nimessä. Aamen.
Paavolla sinulle ilmestys. Joo, tuossa kun veljet rukoilivat, niin yksi, kaksi laskea tuli ilmestys minun eteeni. Ja siinä ilmestyksessä pimeys oli laskeutunut Suomen ylle. Ja se sai aikaan sen, että ihmiset oli hyvin mielettömiä ja epäoikeudenmukaisia ja ymmärtämättömiä. Saatana teki suurta tuhoa ihmisten elämässä ja se pyrkii niin kuin nämä nuoret, pienet lapset saamaan valtaansa. Ja nyt tuo pimeys on ottanut osasta kirkon työntekijöitä, pappeja, kirkkoherroja. Eli ymmärrys oli kadonnut myös näiltä ihmisiltä, koska pimeys oli laskeutunut. Ja yksi, kaksi tuli sana, meidän täytyy murtaa pimeys. Meidän on murrettava nämä saastaiset henget, nämä saatanan henkivallat, jotka on saaneet otteen nyt osan piispojen elämästä ja niin kuin sanoin, seurakuntapappejen elämästä. Eli tämä on tullut tämä käsittämätön homous ja lesbous on tullut niin valtavalla voimalla tähän ihmiskuntaan, että ymmärrys oli mennyt. Me murramme Jeesuksen nimessä tämän pimeyden vallan. Me tuomme takaisin ymmärryksen ihmisten elämään ja terveen normaali elämä, missä mies on mies ja nainen on nainen. Ja sillä selvä, eikä ole mitään muuta ei ole kuin mies ja nainen. Toki löytyy autoja ja raktoreita ja hevosia, mutta ihmisistä ei ole muita kuin mies ja nainen. Selvä. Aamen. Minuutti jokainen, tämä sama aihe, tämä on niin tärkeä, että jatkakaa minuutti jokainen. Joo, halleluja. Herra, rukoillaan oikein tämän kansan puolesta ja näet tämän pimeyden henkivallan, joka on maassamme, Herra. Ja nyt kouluissa pienille lapsille syötetään täysiä valheita, Herra. Ja sanotaan, että voit olla poika tai tyttö, Herra. Ja jos niin kuin yksi poika oli nyt kirjoittanut aineen, että on vain kaksi totuutta, on mies ja nainen. Joutu oikeuteen. 12-vuotias poika, koulupoika. Että kyllä me eletään järkyttävässä ajassa. Ajatelkaa, mitä eduskunnan lait saa aikaa. Ja Jeesuksen nimessä me oikein sidomme näitä vääriä lakeja ja näitä lakien säätäjiä. Ota Jeesus heidät kiinni näkemään, mitä tuhoa he tekevät meidän maassamme. Ennen kaikkea lasten ja nuorten parissa, Isä Jeesuksen nimessä. Koska sinä olet luonut miehen ja olet luonut naisen. Aamen. Ja ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Amen. Amen. Ja Paavo tuli mieleen. Nyt kun Ruandassa käytiin kansanmurhan museossa ja kysyin niiltä, ketkä oli elänyt sen kansanmurhaa ja mitä täällä tapahtui, kun miljoona ihmisiä tapettiin, viidakkoveitsillä hakattiin palasiksi, raiskattiin, niin sanottiin, että meidän maan ylle tuli pimeys. Me ei tiedä, mitä tapahtui, me oltiin osa sitä, kaikki toimi vaan sen pimeyden mukaan. Ja mä ajattelin, että se oli aikamoinen henkivalta ja sitä saatanan pimeyttä. Mutta nyt niin kuin Ruandassa, nyt siellä on herätys. Ja ajattelin, sama maa, sama toiminta. Joo. Niin rukoillaan, että Jumala murtaisi sen henkivallan, joka vaikuttaa Suomen maassa. Yes. Amen. Kiitos taivaallinen Isä, että saadaan Jeesuksen Kristuksen nimessä ja hänen auktoriteetissään nousta kaikkia viruksen valtaa ja voimaa vastaan. Herra, meidän aseemme ei ole lihallisia, vaan me hengessä nousemme vihollisen linnakkeita vastaan ja kaadamme ne kumoon. Tulkoon, Herra, sinun kirkkautesi tähän maahan ja sinun läsnäolosi ja evankeliumin voima Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Semmoinen pimeys on tullut tähänkin maailmaan. Ajatelkaa tätä. Noin puolitoista viikkoa sitten me kuultiin eräs todistus kokouksen aikana. Tässä tämä henkilö kertoo, kun hän oli ollut linja-autossa ja matkusti sinne kokoukseen, että siellä oli kaksi sairaanhoitajaa, jotka istuivat hänen takanaan. Ne oli opiskelijoita ja ne keskustelivat toisilleen, että mitä tykkäät tästä sairaanhoidosta ja opiskelusta. Niin toinen vastasi hänelle, sanoi, muuten ihan ok, mutta ne vauvat siellä roskiksessa. Mikä pimeys on tullut Suomen kansalle, että vauvat heitetään roskikseen sairaalassa ja toisella puolella sitten tehdään keinotekoisesti hedelmitytään naisia.
Me nyt kuulkaa pimeyteen, meidän on aika todella rukoilla. Herra, me rukoilemme, että tämä pimeys, joka on Suomen kansassa, se murtuu Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä ulos pimeys. Vihollisen voima, perkeleen voima ulos Jeesuksen nimessä. Pimeyden voimat ulos Suomesta Jeesuksen nimessä. Tässä ja nyt tulkoon valkeus ja valo pyhältä hengeltä ja Jeesukselta ja Jumalalta tähän kansakuntaan ja suuri herätys, joka kattaa koko Suomen maan. Amen. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Herra. Kiitos Herra tästä murtuneesta ilmapiiristä, joka täällä on, Herra. Ja me emme halua, Herra, julistaa mukailtua evankeliumia, sisäsiistiä evankeliumia, vaan Herra, voimallista evankeliumia Jeesuksen nimessä. Ja tämä epäuskon henkivalta, joka sitoo tätä kansakuntaa, me rukoilemme, Herra, ja käymme sitä vastaan Jeesuksen nimessä. Me, Herra, haluamme tuoda voimallisen evankeliumin tämän maan keskelle, että sairaat paranevat, Herra, ihmettekoja tapahtuu, ja Herra, murtuu tämä vihollisen linnoitus tämän maan yllä, joka on epäuskon henkivalta. Halleluja. Joo, Jumalan sana sanoo näin, että vain hullu sanoo, ettei ole Jumalaa. Mutta Jumalan sana taas sanoo, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu teille annetaan. Herra haluaa, että me etsitään ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan. Me tullaan näkemään, Jumala tulee tekemään ihmeellisiä asioita. Jeesuksen nimessä oikein me vapautetaan uskossa. Jeesus, sinun veresi puhdistava, parantava voima oikein. Myös sillä katsojilla, että mahdollisimman monet vois kokea sen, että minä uskon tuohon ristin sanomaan, että veressä on voima. Jumalalle kunnia. Halleluja. Nyt on mahtava ilmapiiri ylistää Herraa ja myös semmoinen iloisen antamisen hetki. Ja ihan niin kuin Hannu tuossa äsken sanoi ja niin kuin vetosi meidän sydämiimme, että pidetään oikein uskon kautta TV7-työ vahvana, eikö niin? Vahvana myös taloudellisesti, koska tämä kanava toimii taloudellisten lahjoitusten turvin. Ja ollaan kiitollisia Herralle kaikista ihmeistä, joita hän on tehnyt. Tiedätkö, mä haluan rohkaista sinua, ystävä, psalmi 37 ja 21 sanoo näin, että vanhurskas on hyvä sydäminen ja antaa omastaan. Ja antaa omastaan. Se on Jumalan vaikutusala meidän elämässä, kun me ollaan antamassa omastamme. Ja kun me ollaan kylvämässä, niin se tuo meidän elämäämme satoa ja siunausta. Kuulit oikein. Se tuo meidän elämäämme satoa ja siunausta. Ja tälle tielle haluan rohkaista tänään sinua. Tule mukaan kylvämään ja voit tehdä sen sillä tavalla, että soitat numeroon 0600 020 30. Se on reilu 12 euroa. Voit soittaa kerran tai useamman kerran. Tai voit antaa sitten tilin kautta, siinä on se viitenumero, tai sitten TV7 nettisivujen kautta, sieltä lahjoita osio. Tai sitten tekstiviestillä. Lähetä tekstiviesti numeroon 16499, kirjoita siihen taivas, niin se on 12 euroa, tai kirjoita siihen taivas 20, niin se on 20 euroa. Ja nyt seuraava ylistyslaulu, suullani ylistän Jeesustani, ja siinä Walfrid Åkerlund ja hänen bändi, kuororyhmä on ylistämässä. Ja tämän laulun aikana me voidaan tuoda kiitoslahjamme Herran työtä varten. Ole siunattu. Ylistän Herra, halleluja, anna soi.
Antakaa Herralle uusi laulu. Hän on tehnyt ihmeellisiä tekoja. Hänen oikea kätensä, hänen pyhä voimansa on tuonut voiton. Herra näytti, että hän on meidän pelastajamme. Hän osoitti vanhurskautensa kansien nähden. Ylistän Herra, halleluja, ylistän. Haluan sanoa, että ainakin täällä studiossa on valtava Jumalan läsnäolo. Aamen. Ja sitähän me heti alussa niin kuin pyydettiin, joo, että Jumalan läsnäolo, joo, koska kun hän on paikallaan, niin aina tapahtuu. Ja aina tapahtuu hyviä asioita. Nyt tässä on reilu puoli tuntia aikaa. Veljet rupeaa rukoilemaan teidän niin kuin tavallaan puolesta, katsojien puolesta. Paavolla on toinen ilmestys, jonka hän sai tässä hetki sitten, ja hän kertoo, ja me lähdemme siitä liikkeelle. Tuli hyvin voimakkaana laskeutu mieleen ajatusmaailmaa. Tämmöinen ajatus, kun rovetat julistivat voimakkaasti Israelissa sanaa, niin he kutsuivat esiin asioita. Ja otan sen takia tässä tämän kuolleet luut, Hesekiel 37, niin neljäs jae, Raamattu sanoo, että niin hän sanoi minulle, ennustan näistä luista ja sanon niille, kuivat luut, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra, Herra näille luille, katso, minä annan tulla teihin hengen ja te tulette eläviksi. Minä panen teihin jänteet, kasvatan teihin lihan, vedän yllenne nahan ja annan teihin hengen ja te tulette eläviksi. Ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Laskeutui tämmöinen ajatus voimakkaasti mun sydämelle. Kutsutaan esiin ruvetaalisessa hengessä miehet ja naiset. Kutsutaan esiin pojat ja tytöt. Eli nyt otetaan vastaan terveen järjen siunaus. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että sun nimessäsi me kutsumme esiin Suomessa miehet. Miehet on miehiä. Amen. Jeesuksen nimessä. Naiset on naisia. Hallelujaa. Pojat, amen, on poikia. Tytöt on tyttöjä. Jeesuksen nimessä me kutsumme nämä esiin. Ja kiitos, että se tulee seuraavassa eduskunnassa jo näkyviin. Siellä on miehiä ja naisia. Halleluja. Kiitos Herralle. Hallelujaa. Ottakaa vastaan. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Mä näin erikoisen unen viime yönä, tai montakin unta se, mutta yksi oli erikoinen uni, ja kosketti kankaan päässä yhtä sisältä Seija nimeltään. En tiedä, mikä vaikutus se oli, että mä otin Seija sinut syliini, nostin sinut syliin siihen sinun paikasta toiseen. Ja silloin joku merkitys. Sä tiedät Seija, kenestä on kysymys, kun on kysymys Dallapeen Seijasta. Että Jumala siunaa sinun erikoisesti. Sä tulet kokemaan erikoista voitelua. Sitten siellä Nivalassa Törmäläiden perheessä saadaan kokea myöskin erikoisen Jumalan voima ja voitelu Jeesuksen nimessä. Padissa kole, halleluja. Täällä on niin väkevä pyhän hengen voittelu meidän yllämme, että saadaan kokea sitä, että siellä kuulijat saavat täyttyä pyhällä hengellä. Siellä kuulijat parantuvat Jeesuksen nimessä. Amen. Aretta kalabaa, hallelujaa. Hallelujaa, koreba sandekopolode, hallelujaa, takalabaa. Siellä on monet kuulijat nyt erikoisessa tilanteessa ja Jumalan tahtoo koskettaa teitä. Teillä on erilaisia sairaanvoimia, mutta Jeesuksen nimi menee kaiken ylitse ja te tulette
tulette kokemaan monet terveydenvoiman Jeesuksen verihaavojen kautta. Ja kiittäkää Jeesusta, jolla on valta parantaa. Joo. Ja tehdä ihmeitä. Ja vielä siellä Törmälehden perheessä Nivalassa tämä tytär sai uuden asunnon, mitä on rukoiltu paljon. Se on kiitos aihe Jumalalle. Jumala, siunatkoon tätä perhekuntaa myöskin voimallisesti väkevästi. Antakoon terveydenvoimia Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Jeesus sanoi tällä lailla, että jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Ja kun puhuttiin herätyksestä, niin vaikka nyt Itä-Afrikassa mitä tapahtuu, niin ihmiset on janoisia ja ihmiset uskoo, että Jeesus voi auttaa missä tahansa asiassa. Joo. Nämä kaksi yksinkertaista asiaa. Ihmiset janoaa Jumalaa ja he uskoo, että Jumala voi tehdä mitä tahansa. Niin laita sun uskos tänään Jeesukseen ja rukoillaan, että me saadaan juoda elävää vettä. Jumala voi vuodattaa henkeänsä meidän yllemme. Kiitos, rakas Jeesus, että voitelun voimassa ikeet murtuvat, Herra. Kiitos, Herra, että sinä haluat antaa elävää vettä niin, että niistä tulee virrat meidän sisäiseen maailmaan. Herra, kiitos, että siunaat jokaista, joka nyt ikään kuin kuivuudessa vaeltaa, erämaassa vaeltaa. Herra, puhjetkoon lähteet erämaahan. Herra, kiitos, että sinä annat meille elävää vettä. Jos et sinä anna, niin kuka antaa? Jos et sinä meitä rakasta, kuka meitä rakastaa? Jos et sinä armahda meidän maatamme, kuka armahtaa meidän maatamme? Jos et sinä vapauta, kuka meidät vapauttaa? Herra, auta tässä hetkessä, että Suomen kodeissa saataisiin kokea vapautumista, eheytymistä. Herra, sinun henkesi voimaa. Joo. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Kiitoksia. Mulla on ihan kuule samasta paikasta Jumalan henki. Mutta mehän vähän eteenpäin siinä. Tässä sanotaan näin evankeliumi Johanneksen mukaan 7. luku 37. ja 39. ja valmistaudu siellä ottamaan vastaan pyhää henkeä. Kuuntele ensiksi, mitä mä koen pitää puhua tästä asiasta. Mutta mitä Jeesus sanoi, se on se kaikkein tärkein asia. Mutta juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus seisoi ja huusi, jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Huomaatko, tässä on semmoinen, ihan selvästi sanotaan, jos sinä janoat, niin tulee Jeesuksen luokse ja rupeaa juomaan, mitä? Sitä henkeä. Sä voit siellä kotona, joka olet kuivana, et ole saanut hengen täytettä, et ole saanut kosketusta, et ole täyttynyt pyhällä hengellä. Mitä sun pitää tehdä? Jeesus sanoo, joka uskoo minuun hänen sisimmästään, on niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virra. Ja mistä hän sanoi sitä? Mutta sen hän sanoi hengestä, pyhästä hengestä. Kuinka yksinkertaisesti Jeesus sen tuo esille. Jos sinä haluat täyttyä siellä kotona, niin nouse ylös juuri tässä hetkessä. Ja katso Jeesuksen, avaa sydämesi Jeesukselle. Ja rupea juomaan ja rupea oikein imemään, sillä Jumalan henki on kaikkialla, niin kuin täällä, niin kuin sielläkin. Sä tiedät sen. Jumalan henki on kaikkialla läsnä oleva. Nyt rukoillaan sitä, että kun sinä juot, jos osaa juoda henkeä, niin imee sitä, vaikka jos se puhulle paremmin. Imee sitä henkeä uskon kautta Jeesuksesta ja pyydä Jeesukselta, niin hän täyttää sinut siellä kotona. Ja sinä voit tehdä sitä useasti tänään ja huomenna ja ylihuomenna. No niin, ootko valmis? Nosta kädet ylös. Halleluja. Rakas Jeesus, siinä on Herra, sinun kasvoisi edessä janovia sieluja. Herra, laske voimasi nytten, että he voivat juoda pyhä henkeä oikein imeä, oikein todella tulla täyteen, Herra. Ja täytä heidät pyhällä hengellä, niin kuin helluntaipäivänä siellä kotikatsomoissa. Juuri nyt, joo, sinä rupeat täyttymään. Oikein täydellä sitä henkeä Jeesuksen nimessä. Kunnia Jeesukselle. Sä voit sitä harjoittaa. Joka päivä saat lisää. Ei tarvitse kuivassa maassa olla. Aamen. Kyllä. Siellä on ihmisiä, jotka katsotte tätä ohjelmaa ja teidän elämäntilanne on hyvin vaikea. Joo. Hyvin vaikea. Ja mä pohjustan Raamatusta sanomalla apostolien teossa 12, jakeesta 6 ja 7, kuvataan seurakuntaa
Niin siis Pietaria pidettiin vangittuna. Joo. Mutta seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen puolestaan. Seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen puolestaan. Ja sitten sanotaan, että yhtäkkiä hänen edessään seisoi Herran enkeli. Joo. Ja mä uskon, että tämä on armolahjoista viisauden sana, mikä mulle on annettu nyt. Jumala kutsuu joitakin teitä siellä rukousten ja paastojen tielle. Rukousten ja paastojen tielle, koska teidän tilanteenne on nyt niin vaikea. Joo. Ja te, mikään muu ei auta siinä enää kuin se, että Jumala puuttuu siihen tilanteeseen. Rukousten ja paastojen tie. Ja tämä rukousten ja paastojen tie avaa yliluonnollisen maailman uskon kautta. Ja silloin tapahtuu yliluonnollisia asioita, ihmeitä, merkkejä ja jopa niin, että kuoleman tuomioita käännetään Jeesuksen nimessä. Kuoleman tuomioita käännetään Jeesuksen nimessä. Joo, täällä Jumalan sanassa annetaan meille matkaohjeet, niin kuin apostoleille, eli se tarkoittaa myös meille. Oppa kuulolla nyt, oikein kuule, pane korvat tällä tavalla, kohta tähän tullaan jatkuvaa sitten. Täällä sanotaan näin, nämä 12 Jeesus lähetti ja käski heitä sanoen, älkää menkö pakanoiden keskuuteen, älkää mihinkään samarialaisen kaupunkiin, menkää sen sijaan Israelin huoneen kadonneiden lammasten luo. Ja missä kuljettekin, julistakaa taivasten valtakunta on tullut lähelle. Parantakaa sairaita, herättäkää kuolleita, puhdistakaa spitaalisia, ajakaa ulos riivaajia. Lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Kaikki on lahjaa. Siellä on perhe jossakin Jyväskylän seutuvilla. Minä en usko, että tämä sana tullut sattumalta, vaan sinä, jotka on siellä, on ehkä sellainen perhe, joka on siinä varmasti lähempänä 80 kieppeitä, en teidän ikää tiedä, mutta Jumala sen tietää. Mutta Herra on nähnyt teidän elämänne tuskan, ahdistuksen. Sinulla vaimo, minä en sinun nimestä mikä sinun, mutta sulla on kielisyöpä, sulla on suusyöpä. Ja sinä et ole saanut nukuttua. Sulla on hyvin vaikeaa ollut viime vuodet. On ollut myös univaikeuksia miehelläsi ja on sinulla. Mutta nyt mieti sitä, että mitä tämä sana sanoo. Meille on annettu käsky yhdessä näiden veljien kanssa, yhdessä Suomen kansan kanssa, rukoilla tämän perheen puolesta, että Jumalan voima saa koskettaa. Sinä menet huomenna Kuopioon varmasti tutkimuksiin, mutta Herra, me rukoillaan, että jumalallinen käsi saa laskeutua sinun päälle, koko tuon perhekunnan päälle. Herra on nähnyt tuon teidän ahjonne ja tuskanne. Ja Jeesuksen nimessä me oikein nuhtelemme tuota syövän perkele, että me käskemme lähtemään. Myös nuo univaikeudet väistykööt, koska sinä psalmissa olet luvannut sanassasi, että sinun unesi, teidän unenne tulee olemaan makea. Tarttukaa nyt tähän Jumalan sanan lupaukseen ja tunnustakaa suullanne se. Me on tehty se, mitä me pystytään tekemään. Ja me tehdään se uskossa ollenkaan epäilemättä, että Jumala luo edelleen uutta. Me on nähnyt henkilökohtaisesti, kun on Jumala tehnyt muun muassa kieliä, parantanut ja sillä tavalla, että kun on ollut lääketieteelle täysiä ihmeitä, joo, niin Herra on parantana. Ja eräs tapaus, varmasti jo 15 vuotta sitten, niin oli aivan kuin kuolemaan tuomittu, niin Jumalan sana kosketti ja hän parani ja on tänäkin päivänä terve. Joo. Jumalalle kunniaksi. Jumala tulee tekemään tässä kansassa suuria ihmeitä myös näillä alueilla. Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo. Minä haluaisin tuoda, miten tärkeää on, että me opimme tuntemaan Jeesuksen. Nimittäin hyvin moni tuntee tiedollisesti ja pintapuolisesti, mutta niin kuin Paavo Ruostalainen meni Jyväskylään, siellä olisi Seppä Höckman, joka sanoi, että yksi sinulta puuttuu ja sen mukana kaikki, eli Kristuksen sisällinen tunteminen. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän sydämessä asuu se Kristus, joka muuttaa meidän sydämemme samaan suuntaan kuin mikä on hänen sydämensä. Ja kun sanotaan myöskin, että olkoon teillä se mieli, mikä on Kristuksella, Jeesuksella. Jos meillä on se sydän
on täynnä Kristuksen tuntemista, niin myöskin se mieli mukautuu sen, suuntautuu sen mukaan. Ja kun me tiedämme, että kaikki aarteet on kätkettynä Jeesuksessa, Kristuksessa, siellä on myös meidän terveytemme, siellä on kaikki. Eli meidän täytyy ikään kuin mennä sanan kautta yhä syvemmälle rukouksen kautta, että me tunnemme sen Jeesuksen, joka on se meidän vapahtajamme. Meillä on tässä ihan vähän vielä aikaa, mutta joo. Mennään vaikka minuuttiin. Joo. Mä haluaisin vielä palata tuohon eduskuntavaaleihin sen verran, kun kuuntelin tuossa Mooses Laukkastani radiossa, niin hän kertoi, että meinas mennä semmoinen lakiehdotus läpi eduskunnassa, että ei enää saa sanoa, että evankeliumi eheyttää. Että se niin kuin kiellettäisiin. Antero Laukkanen sai torpattua tämän hankkeen, että se ei mennyt läpi. Eli sen takia mä sanon, että nyt jokainen äänestämään, ettei tämmöiset käsittämättömät lait mene läpi. Kun ainakin, jos me ajatellaan Jeesusta, miten paljon hyvää Jeesus on saanut aikaa ihmisten elämässä. Kukaan meistä ei halua, että meitä eheytetään. Minä ainakin haluan. Ja kun me katsotaan Jeesuksen elämää, miten hän kierteli kautta maakuntien, hän aina kohtasi ihmisiä hyvyydellä. Jeesus toi aina omaa hyvyyttään ihmisten elämää. Hän paransi, hän eheytti, hän antoi siunauksen ihmisille. Ja tätä hän haluaa tehdä tänäkin päivänä Suomen maassa, että sä, joka istut siellä huoneessasi, ota siunauksen virta, vaan nyt se meni suoraan parantava voima sun sydämeesi. Siellä on parantava, ihana siunaus. Lääkäri tulee ilmestymään nyt sun elämässä. Siellä moni vapautuu tässä hetkessä Suomen kodeissa, sillä terveyden virrat virtaavat Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Jeesus sanoo hyvin ihanat sanat täällä Matteuksen evankeliumin 5. luvussa, että omista uskovista, te olette maan suola, eli totuus, te olette maan valkeus. Niin loistakoon teidän valon ihmiset edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isä, joka on taivaissa. Tämä on juuri se, mitä Martti tuossa sanoi, että tunnemmeko Jeesuksen? Mm. Jos me tunnemme Jeesuksen, me tunnemme hänen sanansa. Me elämme hänen sanansa todeksi omassa elämässämme. Mm. Että meissä nähdään tämä valo ja totuus ja valkeus. Ja ihmiset seuraa kuitenkin. Me on tärkeää tuntea Jeesus. Tutkitaan tätä sanaa, ystävät rakkaat. Annetaan tämän sanan tulla lihaksi meissä. Ja siinä alkaa tapahtumaan jotakin. Amen. Amen. Ja tuosta tuli mieleen, mitä Martti sanoi, että tunnetaanko me Jeesusta. Niin se tarina, missä opetuslapset oli myrskyssä ja sitten joku käveli veden päällä. Ja alkoi yhtäkkiä pelkää, että aavekko sieltä tulee. Kuka lähestyy sieltä veden päältä? Ja sitten Pietari sanoi, että jos olet sinä Jeesus, niin käske minua kävelemään veden päällä sinun luoksesi. Ja minkä takia Pietari teki näin? Koska hänen logiikkaansa oli tämä, että jos tämä on Jeesus, joka kävelee siellä, niin Jeesukselle mikään ei ole mahdotonta. Että jos hän on Jeesus, minä tunnistan minun Jeesukseni siitä, että hän tekee mahdottomasta mahdollisen. Ja me ollaan kaikki saatu kokea tämä ja rukoillaan tätä, että tämä Jeesus saa nyt ilmestyä Suomen koteihin. Jeesus, sinä teet mahdottomista asioista mahdollisen. Herra, sinä pystyt parantamaan sairaat. Sinä pystyt eheyttämään ihmiset. Sinä pystyt vapauttamaan ihmisen riippuvaisuuksista. Herra, sinä voit tehdä mitä vaan. Sinä voit tuoda mielenterveyden takaisin. Ja Herra, me rukoilemme, että tässä hetkessä Jeesus, tee mahdottomasta mahdollinen. Me itse ollaan saatu kokea tätä voimaa, kuinka Herra, sinä olet tehnyt mahdottomista asioista mahdollisia. Niin kiitos, että ilmestyt tällä hetkellä ja teet tätä ihanaa työtäsi, Herra, ihmisten elämissä. Amen. Joo, halleluja. Joo, kiitoksia. Mulla on tällainen Raamatun paikka. 1. Mooseksen kirja, 6. luku ja 5. jae. Pahuus yltyy maan päällä. Tässä on otsikkona. Ja tämä tarkoittaa sitä, että pahuus on yltynyt myöskin täällä maan päällä, koska ihmisten sydämen ajatukset ovat alin omaan vain pahan. Jos sinun sydämessäsi on katkeruutta, niin kun mä koen sydämessäni ajatuksen semmoisen, että Suomen kristityillä on paljon anteeksi antamattomuutta ja katkeruutta ja vihaa ja riitaa toisia uskovia kohtaan ja sormen osoittelua. Että jos me halutaan herätys, niin rakkaat ystävät, kuulkaa mitä Herra sanoi täällä. 6. luku, 5. jae. Mutta kun Herra näki,
että ihmisten pahuus oli suuri maan päällä, että kaikki heidän sydämensä aivoitukset ja ajatukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahan. Jos sinulla on tällainen sydämen tila, että sinne on päässyt jostain syystä katkeruutta, anteeksi antamattomuutta, jotain sellaista, joka hallitsee sun sydäntä ja elät kuivassa maassa, niin kuule, tee parannus. Tule Herran luokse, tunnusta syntisi, anna anteeksi, siunaa veljesi, siunaa vaimoasi, siunaa miestäsi, anna anteeksi lapsillesi. Kuule, tule tee koko sydäminen parannus, anna 100-prosenttisesti sydän Herralle. Kuule, niin sinä parannut ja ilo tulee ja rauha tulee ja uusi elämä alkaa uudestaan sun sydämessäsi. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Kyllä, kiitos Simo. Hesekielen kirja 22. luku jae 30 sanoo, että minä etsin heidän joukostaan miestä, joka vahvistaisi muurin, seisoisi lujana sen aukossa ja torjuisi maataan uhkaavan tuhon, mutta sitä miestä en löytänyt, joka seisoisi lujana sen aukossa ja torjuisi uhkaavan tuhon. Herra, me rukoillaan meidän perheidemme puolesta. Kun me nähdään, että tuhoja tulee sinne moniin perheisiin, juuri te, jotka katsotte monien perheiden kohdalla, tuhoja on tullut sinne perhepiiriin, suvun keskelle, sen lähipiirin keskelle, ja siellä on monet kyyneleet ja tuska, itku. Että miksi näin on päässyt käymään? Mehän olemme halunneet seurata Herraa. Joo, Jeesus. Ja Herra, me rukoillaan, että sä nostat Joosuan hengessä näitä taistelijoita, jotka alkavat vastustamaan sitä tuhojaa, joka on sinne perheen keskelle tullut. He nousevat Jeesuksen nimessä vastaan niitä henkivaltoja, jotka vaikuttaa sinne perheen keskelle. Ja tulee uudelleen rauha sen perheen keskelle. Jumalan vaikutusala. Tällainen sananpaikka nousi. Tämä liittyy. Siellä on semmoisia, jotka olette tullut uskoon ja monien vaiheiden kautta. Mutta tässä sanotaan tällä tavalla Johanneksen evankeliumissa 15. luvussa, että ette te valinneet minua, minä valitsin teidät. Ja asetin teidät sitä varten, että menisitte ja kantaisitte hedelmää. Ja että teidän hedelmänne pysyisi ja että isä antaisi teille, mitä sitten anottekin hänen nimessään. Sen käskyn minä annan teille, että rakastatte toisen. Tämä on käsky. Siellä on useita tämmöisiä perheitä, että teidän avioliittonne on niin umpisolmussa kuin olla voi. Te vaan syyttelette toisianne. Ja Jumalan henki sanoo tässä teille, kääntykää Jumalan puoleen sydämestänne. Jumalalla on valta ratkaista nämä ongelmat, kun te olette rehellisiä itsellenne ja rehellisiä toisillenne. Nämä solmut Pyhä Henki on voimallinen aukaisemaan. Vain yksin Jeesus voi ne avata. Ne on niin umpisolmussa, minä näen usein perheen. Monta perhettä, tämmöistä perhettä on. On vanhempia perheitä, on lapsia, isot perheet, ja, mutta ne asiat on jollain tavalla mennyt semmoiseen solomuun, että Jumala haluaa korjata nämä asiat. Tulkoon tänä iltana teille semmoinen ilta, että te ymmärrätte, nyt on parannuksen paikka, koska Jeesus tulee pian. Ja tuo, mitä Simo sanoi, niin me ei joudun saarnan äkkiä tekemään uuden, koska mulla oli ihan samat ajatukset, mitä Simo sanoi. Että me ei olisi pientä suuta piettävää toisten asioista, puututtava, tartuttava omaan elämään ja omiin perheen elämään ja rukkoiltava, että perhekunnat saisi pelastua. Jeesuksen nimessä. Amen. Minulle nousi sydämelle tällaiset omaishoitajat, joiden määrä tulee yhä kasvavammaksi. Yhteiskunta ottaa yhä pienempää vastuuta ja silloin yleensä samanikäinen, jos on vaikka vanhemmista ikäluokista kysymys, niin on sitten se omaishoitaja. Ja kun se lähestyy sitä vaihetta, että molemmat on vähän sairaita, kuka silloin toimii, jos yhteiskunta
käy vain pari kolme kertaa katsomassa ja tuo jotain ruokaa. Niin tämä on kasvava ongelma ja se on osittain seurausta myöskin tästä, mitä on sanottu, koska tämä kansa on unohtanut Jumalan, joka ratkaisee näitä asioita, jolla on apu kaikkeen ja koko se sellainen ihmisten rakkaudellinen viilentyminen vaikuttaa siihen, että mistä siellä on yksin näet ihmiset, jotka ei pääse paljon liikkumaan ja ne joutuu kuitenkin elämään niin kuin normaali elämää erällä tavalla. Niin mä rukoilen sitä, että tulisi sellainen rakkauden ymmärrys juuri näitä ihmisiä ja että myöskin omaishoitajille korvattaisiin enemmän kuin tänä päivänä. Että se on sellainen mun mielestä vähän niin kuin sellainen asia, joka on häpeäksi, jos vanhukset kärsii eikä niistä kukaan kanna huolta. Joo. Tätä rukoilen. Näin, aamen. Mä katselin perheitä ihan niin kuin hengen maailmoissa ja näin semmoisia perheitä, missä oli käsittämätön ihan alkoholiongelma ja huumeusaineongelma. Siellä oli osa ihmisistä aivan itsemurhan partaalla, kun osa halusi tehdä parannuksia, lähteä Jeesusta seuraan, mutta kun ei ollut voimaa. Ei ollut voimaa tehdä parannusta ja sen takia sitä voimaa ei tule, jos etsitään vääristä lähteistä. Ja tänään mulla on jotenkin semmoinen olo, että nyt näihin asioihin tulee ratkaisut. Että Jumala haluaa kohdata näitä perheitä, joissa on nämä valtavat ongelmat ja elämä on aivan riekaleina ja ei jaksa enää elää. Niin kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että sä kosketat näitä alkoholiongelmaisia. Herra, sinulla on kaikki vallata taivaassa ja maan päällä. Sinä pystyt ottaa viinan himon pois. Herra, sinä oot niin väkevä, ihmeellinen Jumala. Ilmesty alkoholistien kohdalla, Herra. Pysäytä tuo mielettömyys ja kosketa. Ja samoin Jeesus, sä näet tuon suuren huumausaineiden ongelman Suomessa. Miten nuoria ihmisiä sortuu huumausaineisiin ja kiitos, että pysäytä tämänkin pyörä, Herra. Ilmesty niin, että nuo huumausaineiden myyjät jää kiinni Jeesuksen nimessä ja perheisiin löytyy ratkaisu, koska ratkaisu on Jeesus. Sieltä tulee parhaimmat, jos tämmöistä sanaa käyttäisi, viilikset. Ei tarvita korvikkeita, kun Jeesus tulee elämään, tulee hyvä olo, siunattu olo ja elämään tulee menestys. Kiitos, että sinä ilmestyt näissä asioissa Jeesuksen nimeen. Aamen. Joo, me rukoillaan tässä näiden omaishoitajien puolesta, Herra. Näitä ne on lisääntyvässä määrin näitä ja monet ovat todella ahdistuneita, Herra, ja todella pienellä palkalla yrittävät tehdä, jotkut ei saa lainkaan mitään, Herra. Auta niin, että Herra, Suomen yhteiskunta voisi tukea näitä perheitä, Herra, ja omaishoitajia erikoista ja niitä vanhuksia ja sairaita, joita hoidetaan kotonakin, Herra. Auta heitä oikein erikoisella armolla ja Herra, ja siunaa, anna heidän nähdä se rakkauden työ, mitä he tekevät tässä omaishoitajan tehtävässä, Herra. Niitä on paljon, munkin tutuistani on todella paljon. Herra, oikein siunaamme Jeesuksen nimessä ja rukoillaan, että he saisivat, Herra, tästä edes sellaisen palkan, Herra, että he voivat tehdä työtä Jeesuksen nimessä. Joo. Amen. Amen. Ja tässä rukouksessa, kun on aivan samalla lailla kuin Paavo, että siellä on monia henkilöitä, joilla on vakavia päihdeongelmia, huumeongelmia. Oikein niin kuin rukoilin tässä hetkessä, että Jumala vapautti ja koin oikein, että niin kuin Jumala rohkaisi, että hän poistaa sen himon. Joo. Mutta sen jälkeen ihmisen pitää itse lähteä ikään kuin täyttämään niitä askelia, että pitää opetella uuteen tapaan elää. Pitää mennä seurakuntaan, pitää lukea Jumalan sanaa, pitää rukoilla, pitää täyttää jollakin se sydän. Mä koen, että tänään on vapautuksen päivä. Jumala poistaa sen himon, mutta sen jälkeen pitää etsiä juotavaa oikeasta lähteestä. Niin Jumala tulee ilmestyä voimallisella tavalla. Isä, rukoilen tässä hetkessä, tiedät sen pimeyden, joka tulee siitä, kun himo tuhoaa koko ihmisen persoonan, päihteet, huumeet. Herra, niin anna vapautus tässä hetkessä. Meidän maamme kärsii tästä ongelmassa. On monia perheitä, joissa on todella pahoja ongelmia, niin Herra, tuo vapautus. Anna vapautus tähän hetkeen, niin että ikeet, ne murtuvat Jeesuksen nimessä. Joo. Aamen.
Mulle tuli tuossa äsken, kun ajattelin ja keskityn oikein kuulemaan herraltani sellaista sanaa, että on uskovia perheitä nytten täällä Suomessa, joiden lapsia on lähtenyt homouteen ja lesbouteen. Ja se on suuri häpeä ja rasitus, ja te olette ymmällä, miksi näin on tapahtunut. Mutta nyt mä sain, että sinun vastuulla myöskin on näitä asioita, mutta sinä voit vapauttaa sinun poikasi ja tyttäresi hyökkäämällä tätä henkivaltaa vastaan, tätä demonia vastaan, joka vie sinun lastasi, sinun tytärtäsi ja poikaasi tällaiseen homouteen ja lesbouteen, niin kuin Raamattu sanoo täällä. Jeesus sanoo tällä tavalla, katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Ota se asenne, taistele lapsesi puolesta ja vapauta hänet tästä demonisesta voimasta, niin hän pääsee vapaaksi. Sinulla on auktoriteetti isänä ja äitinä tehdä tätä hänen puolestaan ja vapauttaa ja ajaa ne demonit ulos Jeesuksen nimessä. Aamen. Kyllä, kyllä. Todella rohkaiseva ilmapiiri täällä. Ja tiedätkö, mä haluan Jumalan sanan pohjalta tuoda sinulle, miten mä ymmärrän, että mikä on yksi vaarallisin sana kristinuskossa. Ja se on sana jos. Jos. Ja se on vilpitön kysymys ihmisellä, että onko se Jumalan tahto ja haluaako Jumala auttaa ja onko Jumalan aika ynnä muuta. Ja ne on monet, voi olla ihan hyviäkin asioita. Mutta meidän tulee ottaa Jumalan sanan ilmoitus ja hänen lupauksensa, mitä hän lupaa ihmiselle ja ottaa ne sellaisenaan, kun hän ne on tänne Jumalan sanaan kirjoitettu. Jos hän sanoo, minä olen Herra teidän parantajanne, se on Jumalan sana sinua varten. Ota se sana vastaan, anna sen sana ruokkia sinua, käänny. Jos tarvitsee parannus, ala puhumaan, tunnustamaan sitä sanaa. Anna sen sanan tervehdyttää sinua, nouse niille uskon vuorille. Ja Herra, me rukoillaan, että tämmöinen niin kuin raikas uskon henki, usko, jonka Jeesus vaikuttaa, saisi puhaltaa koko Suomen yli. Niin, että sairaita parantuu kaikkialla, niin, että Antero Mooses Laukkanen parantuu Jeesuksen nimessä. Herra, auta meitä laittamaan näissä väärissä kohdissa tämä jos-sana pois ja vaan syömään sinun sanasi, Herra, niin, että se tekee meidät eläväksi ja vahvistaa meitä Jeesuksen nimessä. Joo, sana sinä sanottu jos-sana, sillä, että jos teistä joku sairastaa. Siinä kohti se on ihan hyvä sana, että parantakaa sairaita ja herättäkää kuolleita. Tämä on hyvä olla tarkkana sillä tavalla, että meidän tehtävä on rukoilla sairasten puolesta ja vapauttaa, kun koin tällä tavalla, että siellä joku henkilö on keuhkoahtauma. Ja sinä voisit itse asiassa laittaa kätesi sen keuhkojesi päälle. Ja kiittää Jeesusta siitä, että siellä on 7 veljestä, jotka yhdessä rukoilevat sinun keuhkoahtauman puolesta, että sinun keuhkoahtauma saa parantua. Ja siellä on joku aortassa, joku ongelma sillä, että on pikku tukos siellä. Jeesuksen nimessä myös tämä tukos avautukoon. Me ylistämme ja kiitämme Jeesusta, mitä hän on tehnyt. Ja siellä on vatsan alueella jollakin sellaisia vaivoja ollut jo jonkun aikaa, että sinä olet peljänä pahinta. Mutta Jeesuksen nimessä, katso, sinä saat tulla tänä iltana Jeesuksen armoistuimen eteen. Ja sinä saat uskossa omistaa, niin kuin sana sanoo siellä, että kun me syntimme, tunnustamme, hän on uskollinen ja vanhurskas, hän parantaa meidän kaikki sairautemme. Se on Jumalan sana, se ei ole meidän sana. Ja kun sinä näin toimit ja teet, se on armo, että Jumala henki vaikuttaa näin, että me saamme olla vapauttamassa sinua niistä vaivoista. Jeesuksen nimessä me puhumme Jeesuksen nimessä ja veressä. Parane, ei neuvotella. Hän sanoo, parantakaa sairaita, herättäkää kuolleita, lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Jumalalle kunniaksi Jeesuksen nimessä, aamen. Tässä tehdäänpäs muuten, veljet, nyt semmoinen juttu. Rukoillaan Suomen koteihin Kristuksen hyvyyttä, aamen. Niin että Jeesuksen hyvyys saisi
täyttää ihmismielet, ihmissydämet. Joo. Ja koteihin tulee ilo ja tulee rauha ja tulee siunaus. Kiitos Isä Jeesuksen Alleluja. Nimessä, että annat Suomen koteihin Jeesuksen hyvyyden. Alleluja. Avaa tuo lähde, avaa niin kuin vesihanat Alleluja. Avautuvat, Herra, että tuo elämän veden ihana virta virtaa Jumalan maailmoista ihmisten elämään. Halleluja, Herra, että jokainen Suomen koti, jossa katsotaan tätä ohjelmaa, saa ottaa nyt vastaan Kristuksen hyvyyden. Me siunaamme sinua. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan nimessä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Amen. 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 Ja tullaan illan aivan kuin siihen kohokohtaan sillä tavalla, että sinulle tarjotaan armolahja ensimmäisenä tässä. Ja ajattele, että se armolahja on pelastuksen armolahja. Ja tänä iltana, jos joku siellä on sanonut, että kukaan ei ole kutsuna pelastukseen, niin tänä iltana sinua nyt kutsutaan pelastukseen. Sinä voit ajatella siellä näin, että no jos minä nyt annan, että niin minä en pysy. Mutta Jumalan sana sanoo täällä apostolien teossa, mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päälle, niin te tulette olemaan minun todistani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka. Ei vain sinun päällesi, vaan ihan sinun sydämeesi. Ja on niin elävänä muistoissa se, kun tuo Jumalan henki tuli ensin päälle ja sitten se tuli sydämeen. Ja tämä voima kun koplas, niin kyllä pelko muuten lähti. Ja kunnia Jumalalla, että tätä pelkolääkettä niin me voimme syödä Jumalan sanansa. Se on sellaista, kuule, ei tarvitse diapamia silloin niin paljon. Täällä Raamattu sanoo ihan tavalla kaikille, jotka ottivat hänet, eli Jeesuksen vastaan antoi voiman tulla Jumalan lapsi niille, jotka uskovat hänen nimensä, eli Jeesus nimeen. Raamattu sanoo siellä sanalla 23, että joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Aivan valtava. Joo. Sinä saat armon. Sinun ei tarvitse meille tunnustella. Sinä voit mennä siellä Jumalan eteen ensimmäistä kertaa. Tai voit tulla vaikka 7 kertaa. Sana sanoo vanhuskatkin lankemusta, jälleen nousee. Kun hän saa kokea sen syntymän, niin hän vaan nousee Jumalan armosta. Ja tänä iltana me saamme tässä rakkaiden veljen kanssa yhdessä kantaa teitä, jotka tunnustitte syntine. Ja olette päättänyt mielessä, mitä sinä päätät, sinä onnistut siinä. Se on Jumalan voima, kun tullut, niin sinun tarvitsee tehdä vain päätökset, niin sinä onnistut. Ja niin kuin sana sanoo, mitä me mielessämme ajattelemme, niin me olemme. Ja Jeesuksen nimessä Jumalan palvelija, me yhdessä saamme julistaa Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Sinun syntisi on annettu anteeksi. Mene. Eläkä enää syntiä tee. Ja sinä tulet näkemään, että Jumalan voima vaikuttaa, vaikka ollaan kuule täällä pitkän matkan päässä. Mutta me tiedetään, että tätä voimaa ei estä matkat. Ja mene ja tunnusta ja todista, että Jeesus on tullut minun sydämeen herraksi ja eti uskovien yhteyttä. Niin sinä tulet näkemään, Jumalan voima alkaa ihmeellä tavalla vaikuttaa. Ole siunattu Jeesuksen nimessä ja ole kätketty hänen verihaavoissa. Amen. Me alamme olla niin kuin loppusanojen vaiheessa ja ensinnäkin uskon näin, että me kaikki kiitämme Jeesusta tästä illasta. Hän on ollut täällä ja Pyhä Henki on ollut täyttänyt meidät ja saamme olla kevein askelin kulkea kohti ikään kuin sitä päämäärää, mikä itse kullekin Jumala on suunnitellut. Ja seuraava rukousiltamme on keskiviikkona 10. toukokuuta samaan aikaan, eli noin 2 kuukauden päästä. Ja niin kuin mä aloitin tällä, että herätys on tulossa Suomeen, niin mä uskon, että ainakin itse koen, että tämä ilta oli yksi sellainen, jossa kyllä näitä murrettiin, näitä esteitä. Ja sitä me tulemme tekemään ainakin näissä kokouksissa, mutta seurakunnissa ja kaikkialla, missä etsitään Jumalan pyhiä kasvoja, niin uskon, että
että muutos tulee tapahtumaan. Ja mitä tässä puhuttiin eduskuntavaaleista, niin olkoon meidän rukousaiheemme, että Jumalan tahto siellä tapahtuisi. Joo, ja joo. Tulisi Jumalan mielenmukainen hallitus, joka tekisi uusia lakeja. Me lopetamme tämän perinteisen tapaan Kyösti Kallion rukouksella, jossa on tämä musiikki. Ja näin mä kiitän teitä, että olette olleet tässä meidän kanssamme, ja me haluamme rukoilla tämänkin ohjelman jälkeen teidän kaikkien puolesta. Aamen. Aamen. Siksi kerskaamme sinun loitostasi, pahuuden henkivaltoja vastaan, joiden vaikutukset ovat joka päivä sanoin ja kuvin julkisuudessa nähtävissä. Ylistämme nimeäsi niiden ylitse. Tähän me uskomme, sillä sinä voit varjella ihmiset saatanalliselta eksitykseltä. Herra, Pyhän henkesi kautta ryhtymään elämässämme taistelun syntiä vastaan ja olemaan kestäviä loppuun asti. Tee meidät kansamme keskellä merkiksi sun vapahtavasta armostasi. Täytä meidät niin sinun rakkaudellasi, että tulemme kuulihaisiksi käskyllesi. Rakkautesi olkoon meissä se voima,
joka voittaa pimeiden vallat kansassamme. Oi Jeesus, rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeiden vallat kansassamme. Herra Jeesus Kristus, väkevoimme sun kauttasi, siihen me uskomme. Herra, armahda meitä. Amen. Amen. Se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Oi Jeesus, rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme.